Tässä lyhyesti tästä tekniikasta. Ole hyvä, Arto, voit aloittaa. Joo, kiitos ja terveisiä Kuopiosta. Täällä ollaan mainoskuvausten keskellä, mutta ei aina näitä taustaäänten häiritä. Mun nimi on Arto Yletyinen ja tätä koulutussarjaa Janika Mäyrän kanssa ollaan teille sitten tässä tämän talven aikana järjestetty. Ja koska suurin osa osallistujista nyt on osallistunut tähän kaikkiin ensimmäisiin jaksoihin, niin ei käydä tätä alkulitaniaa kokonaisuudessaan läpi, mutta mikä mahdollistaa tämänkin päivän tilaisuuden, niin se on, me ollaan Metsäkeskuksella mukana metsä- ja biotalouden ja puurakentamisen kehittämisessä oikeastaan koko valtakunnan alueella, ja meillä on näitä kehityshankkeita sitten jokaisessa maakunnassa käynnissä, jonka ansiosta me tämäkin päivä teille päästään järjestämään. Meillä on itsellä on tämä taustalla näkyvä ratkaisu on puussa hanke täällä Pohjois-Savossa ja Janikalla sitten siellä Pohjanmaalla puuta seinästä siltaan. Ja tavoitteenahan meillä on se puun käytön edistäminen monipuolisesti julkisten toimijoiden ja yritysten kanssa. Hankkeet kestää vielä tulevan vuoden verran ja ylikin, ja jos teillä on puurakentamiseen tai edistämiseen liittyviä ajatuksia ja tarpeita, niin olkaa meihin ihmeessä yhteyksissä, niin voidaan katsoa sitten porukalla asioita eteenpäin. Tämän päivän teeman lyhyt johdatus. Tämä sarja on tosiaan edennyt jo kolmanteen osaan, ja Tonin johdolla ollaan päästy jo sieltä perusteista ja rakennejärjestelmistä pitkälle tänne niihin puurakentamisen kehittämisestä käytävän keskustelun niihin yksityiskohtiin, jotka niin kuin monesti kiinnostaa. Eli kyllähän on ne puurakentamisessa käytettävät liitokset ja se palomitoitus sitten niitä kiinnostavia teemoja, jotka siellä oikeasti sitten kiinnostaa ja jonka takia me tämä päivä ollaan sitten teille järjestetty. Siinä jos on tilanne, että joudutte poistumaan kesken webinaarin, niin käyttäkää nyt jo siinä aloitussivulla ollut ilmoittautumismahdollisuus siihen tulevaan maaliskuun webinaariin. Päästään nyt tämä päivä katsotaan näitä paloasioita ja sitten maaliskuussa mennään sinne puurakentamisessa käytettäviin liitoksiin. Ja silloin Svekon Lauri Lepikonmäki tulee pitämään meille hyvän koulutuksen siitä aiheesta. Ennakkokysymyksiä oli tullut jonkun verran. Toni ottaa niihin kantaa tuossa esityksessä aikana ja käytetään tuota chattiketjua aktiivisesti sitten, jos on ajatuksia, ideoita, kysymyksiä, niin joo, se piti olla siinä aloitussivulla se ilmoittautuminen tuleviin webinaareihin. Siellä päätössivulla viimeistään sitten se löytyy kyllä, eli 18.3. puurakentamisen liitokset. Ja palautekysely tulee aina totuttuun tapaan ja siinä yhteydessä saatte sitten myös sen materiaalin viimeistään ja tämän tallenteen linkki, joka teillä on sitten itsellenne käytettävissä sen parin viikon ajan. Tällaisella lyhyellä alustuksella annan puheenvuoron Tonille, joka on varmaan sieltä Outokummun suunnasta pakkasten keskeltä, niin alkaa kertomaan meille lämmintä paloa asiaa. Joo, kiitoksia. Kiitoksia paljon Arto alustuksesta ja joo, terveisiä vaan tältä Itä-Suomen idemmältä laidalta, eli tältä Outokummusta ja mukava tuollainen melkein parinkymmenen asteen pakkaspäivä, niin ei ihan niitä kuuluisia tulipalopakkasia, mutta tuota, kyllä täällä ihan kiva tämmöisessä auringonpaisteessa olla. Tosin toimistossa on nyt aina aika vakio-olosuhde. Tuota, puurakenteinen palosuunnittelu on päivän teemana ja tuossa saatujen palautteiden ja sitten tämän yleisön profiili huomioiden, niin mä oon tätä oikeastaan lähestynyt niin päin, että katsotaan, että mitä puulla voi tehdä ja kuinka puu on näin rakennusmateriaalina, runkomateriaalina, verhousmateriaalina, niin miten se on käyttökelpoinen ylipäätään tässä meidän rakentamisen ketjussa. Mä vähän niin kuin jakanut tämän kahteen osaan, varsinaista taukoa ei pidetä välissä, mutta tuossa kun
pidetään yhdessä vaiheessa, kun käydään tämmöinen pieni hiiltymämitoitus ihan semmoisena insinöörikknoppina, niin käydään läpi, niin siinä otan pienen semmoisen kertauksen tähän asti, mitä on käyty, ja sitten jatketaan siitä vielä näihin taulukkoarvoihin vielä paremmin, ja sitten käydään tuon suojaverhoksen, pintaverhoksen asia, mitä eroa näillä on, ja liitoksia, palon leviämisen estämisiä ja tämmöisiä asioita. Mä aika pitkälti nojaan tähän meidän asetukseen, paloturvallisuusasetukseen tämän asiani, ja mulla on semmoinen pieni lapsen usko, että tästä saisi niin kuin jokainen semmoisen pienen paketin itselle, että pystyisi itse vaikka lukemaan sitä asetusta, että kuinka sitä luetaan, ja pääsisi niin kuin sen ensimmäisen portaan jo siinä selailemaan läpi, ja tietäisi niin kuin mistä puhutaan, ja mitä tarkoitetaan, kun puusta rakennetaan. Puuhan on ihan, löytyy sieltä meidän paloasetuksista ihan normaalisti materiaalinen. Siellä puhutaan vain palavasta materiaalista ja näin edespäin. Ja sitten siellä puhutaan kaikista A2-luokista ja muista tämmöisistä, niin käydään läpi, mitä ne tarkoittaa myös, että tulee semmoinen kuva, että osataan lukea asioita oikealla tavalla. No, niin kuin tuossa alustuksessakin oli, niin olette aika pitkälti ollut näissä, niin en sen enempää näihin alkujuttuihin käytä. Meillä on semmoinen reipas 60 slaidi ydinpaketti tässä tulossa, niin ihan lyhyesti tuossa omaa historiaani, eli teräkseen olen betonilla aikana leipäni tienannut ja teräkseen erikoistunut ja sitten puuhun hieman ajauduin tuossa reippa 10 vuotta sitten ja sitten sen jälkeen kun se päätös tuli tehtyä, niin huomasin, että ei tästä pois ole päässyt, että se vei sen verran hyvin mennessä, mutta ei ole kyllä kaduttanut kieltämättä. Aina kaikkea uutta etsin. Ja toinen toimuslogani on, että rakennettu ympäristö, että se on se suurin perintö jälkipolville, niin se on tätä niin kuin työtä ohjannut ja nyt tämä puu on tullut vähän sitä kautta just nimenomaan, että se on se runkomateriaali, mikä voidaan kasvattaa, muut pitää kaivaa ja jalostaa. Tuossa on muutamia kohteita ihan tuohon vaan heti, eli vasemmalla ylhäällä tuo Koukkuranta Tampereella. Vasemmalla alhaalla on toi KOAS-seminaarimäki tuossa Jyväskylässä siinä radan varressa ja oikealla on tuossa Kuopiosta yksi kohde, mikä oli kuusitaloa betonista, mutta siinä oli tuommoinen CLT-rakenteeni, niin tämmöinen clubhouse. Niin että Kuopiossakaan tämä puurakentaminen ole ihan tuntematonta. Nythän siellä tosin on jo ensimmäiset kerrostalokohteet on jo menossa kovaa vauhtia. Sitten hieman erikoisempaa settiä, mitä puusta voi tehdä, myös näin niin kuin palomääräysten johdosta. Tuossa on tuo illustraatiokuva tuossa vasemmalla puolella Tapiolan tuuliniitystä, joka nyt on runkovaiheet jo valmiina ja aika pitkällä koko hanke jo. Siinä on 13 kerrosta massiivipuurunkoa, eli kun meillä määräykset puhuu 8 kerroksesta, että se on se keittokirjamitoitus mukainen, niin ei meillä mikään estä tekemästä isompaa tai korkeampaa. Meillä on siihen omat työkalut sitten olemassa myös sellaisen arviointiin. Ja tuossa sitten oikealla puolella tämmöinen tunnelin päälle rakennettava yksi kohde. Tämä ei vielä lähtenyt eteenpäin kylläkään. Odotan kiihkeästi, että saataisiin tämäkin lähtemään jossain vaiheessa eteenpäin tuohon Espooseen. Betonista ensimmäinen kerros ja sitten puuta päälle ihan painon takia tai oikeastaan keveytensä takia. Ja sitten näkyvää puuta liittyy hyvin tähän palotekniikkaan myöskin, eli Helsingin päiväkodit, arkkitehdit AFKS:n kanssa tehdään tämä SR-urakkana, niin vasemmalla on tässä näkyy kuvia tuosta Hopealaksun päiväkodista tuonne Laajasaloon, ja Hopealaksun päiväkoti on jo runkovaihe hyvinkin jo valmiina. Ja sitten oikealla puolella, tuo, mikä on suunnittelussa tällä hetkellä, nyt on toi Verkkosaaren päiväkoti tuohon Kalasatamaan. Ja siinä kuten näkyy noista illustraatiokuvistakin, niin puista pintaa käytetään aika paljon ja sille ei oikeastaan paloesteitäkään niin ole. No, siellä ehkä sanotaan akustiikan takia muutamia vähän enemmän verholtuja pintoja tulee, mutta palopuoli antaa yllättävän paljon kuitenkin sitten tämmöisissäkin tapauksissa sitä myönnytystä, kun tehdään asiat oikein. Eli olkoon tämä sellaisena motivaattorina, että puu palaa kyllä, mutta se ei ole
se on ominaisuus, se ei ole vika, se on ominaisuus ja se pitää osata suhtautua siis sille kannalta. Tapani mukaan mulla on paljon tässä esityksessä erilaisia linkkejä, joista ihan hakusanalla voi hakea. Ja puuinfon paloturvallinen puutalo on hyvä lähtökohtapaperi. Siitä pääsee hyvin jo lähtökohtakirja, mistä voi lähteä jatkotutkimaan asioita tarkemmin. Kaikki asiathan ei ole ihan siellä just niin kuin asetuksessa on, tai se tulkinta ei välttämättä ole ihan viimeinen, mutta sanotaan näin, että se on hyvin, hyvin pitkälti just niin kuin mennään. Eli sitten ne viimeisimmät nyanssit toki hierotaan sitten hankkeessa, mutta jos sitä lukee noita paloturvallista puutaloa, niin kyllä aika pitkälti on jo niin sanotusti asian päällä. Ja sitten tästä ihan hiiltymämitoituksestakin lähtien ja muutenkin rakennetekniikan puolella suosittelen tätä puurakenteiden lyhennettyä suunnitteluohjetta. Siitä on nyt tämä viides painos tullut ja itsekin hyvin paljon käytän kyseistä kirjasta, koska sanotaanko, että 90% tapauksista, mitä tulee vastaan, niin pystyy tämän lyhennetyn suunnitteluohjeen kautta pelaamaan. Sitten tuossa on virkeästi luki, että palofysiikkaa, niin palofysiikka on tietysti aihe, mistä voisi puhua paljonkin, mutta kiteytetään se oikeastaan, sitä tulee tässä pitkin esitystä, mutta kiteytetään se tähän oikealla näkyvän kolmion, eli niin sanottu palokolmion, eli tulipalo tarvitsee osakseen lämpöä, se tarvii happea, se tarvii polttoainetta. Ja mikä tahansa näistä osioista, jos otetaan pois, niin tulipalo ei vain pysty jatkumaan, eli silloin palo hiipuu pois. Eli jos me mennään vettä heittämään nuotioon, niin vedellä yleensä viilennetään se nuotio sen verran kylmäksi, että se ei pääse enää syttymään. Sitten kaikki tietää, että kynttilä on tukahduttanut, eli pistänyt vaikka lasin sisään kynttilän liekin päälle, lasin kumonnut toisinpäin, niin sehän hiipuu, koska siellä ei ole happea enää. Ja sitten luonnollisesti nuotiovertauksena vielä, että polttoaine kun otetaan pois, niin nuotio sammuu. Nuotio on hyvä vertauskuva, koska nuotiohan tehdään puusta ja yleensä puulla on tämä jätkän kynttilä-ajatus. Mutta me pystytään hallitsemaan hyvin paloa, kun me ymmärretään sen perusperiaatteet. Eli lämpö, happi ja polttoaineet, ne on ne kolme palon ydintä. Ja niin kauan kuin näitä kaikki on saatavilla, niin palo etenee. Sitten ihan tästä meidän asetuksesta. Mulla on tässä tämmöisiä muutamia laatikoita, jotka mä oon suoraan ryövännyt tuolta asetuksesta. Nämä voi vaikuttaa kuivakkaalta, mutta nämä on silleen mielenkiintoista. Nämä on ihan tätä perus meidän viranomaistoimintaakin ohjaavaa säännöstöä. Eli meidän rakennukset paloluokitellaan neljään luokkaan. Eli P0, P1, P2 ja P3. Ja toi P0 on tämmöinen palosuunnittelun luokka. Kun taas P1 tarkoittaa pääsääntöisesti sitä, että runko pitää olla palamatonta. Tämä on hyvin nyt karkea jaottelu. P1 tarkoittaa, että runko pitää olla palamatonta materiaalia. Ja P2 ja P3 luokat on sitten sellaisia luokkia, että siellä runko saa olla palavaa. Ja luokitus on sillä tavalla yleensä just, että P1 on sitten se, no mennään myöhemmin vielä näihin luokituksiin tarkemmin, mutta toi niin kuin jaotuksen, että kun näette kirjaimen, että joku rakennus on P1 tai P2 tai P3, niin suurin piirtein teillä on käsitys, mitä voi tehdä. Monta kertaa tulee kysymys, että nostetaan puurakennus, nostetaan luokkaan P1. Se keittokirjamitoituksella on hyvin, hyvin harvoin edes mahdollista. Joitakin halleja voi olla, että semmoisia erikoistapauksia voi löytyä. Pääsääntöisesti palavat materiaalit on aina P2 ja P3 luokassa. Sitten on semmoinen hassun hauska kirjainyhdistelmä, kun RE ja I löytyy monta kertaa, että näette jo jossakin materiaalissa vaikka, että, tai jossain seinärakenteessa, että se on vaikka EI60, tai se on, toinen on REI60, että mitä eroa näillä on.
No R-luokka tarkoittaa kantavuusluokkaa, eli jos on kantava rakenne, niin sillä on, ja sille annetaan paloluokkavaatimus, niin se on, sille pitää aina taata se R-luokka, eli R tarkoittaa kantavuutta. E on tiiveys, eli tarkoittaa sitä, että E-luokitus, joka on aina, jos meillä on joku luokka, että meillä on jotain paloa pitää eristää, niin E on aina se vähimmäisvaatimus. Tarkoittaa, että kuumat savukaasut ei saa mennä läpi siitä rakenteesta. Eli se pitää olla tiivis se rakenne tietyn ajan, määritellyn ajan verran. Niin tämä on se ihan semmoinen niin kun ymmärrettävä asia, että savukaasut on nimenomaan se, mitä ei saada päästä läpi. Koska ne savukaasut on kuumia ja ne on kaiken lisäksi näkymättömiä. Eli ne ei oikein tahdo näkyä se kuuma savukaasu. Ja se saattaa sytyttää toisella puolella sitten palon ennen aikoja. Sen takia esimerkiksi peltivillapelti, mitä itsekin kun suunnitteluuraa aloittelin, niin betonirakenteessa tehtiin monta kertaa reikiä ja sinne vaan sullottiin villaa väliin ja pistettiin pellitys päälle ja se oli tiivis. Mutta sehän todettiin jo hyvin, jo silloin oli todettu, että tämä ei todellakaan täytä tätä E-luokan vaatimusta. No, toki nyt on niin kuin palokatkojen kanssa olla jo paljon viisaampia ja edistyksellisempiä. Sitten tuo I-luokka, eli eristävyysluokka, tarkoittaa sitten sitä, niin kuin tuolla tuo lämpömittari näkyy tuolla vastapuolella, että silloin kun meillä on EI-luokan rakenne, niin se on se tietty paloaika, vaikka EI-60, niin 60 minuutissa tuo palon vastakkainen puoli, sen lämpötila ei saa nousta yli tietyn rajan. Nyt ulkoa en muista paljon se raja on, mutta jos se on jotain kertaluokkaa, pari sataa astetta taitaa olla se, mutta kuitenkin sen verran, että jos siellä on palavaa materiaalia toisella puolella, niin se ei sitä heijastusvaikutuksesta ei saa syttyä sillä toisella puolella mikään materiaali. Ikkunoissa yleensä, jos katsotte paloikkunoita, niin siellä on just nimenomaan lukee se EI. Ennen oli myös löyty E-luokan ikkunoita, ja ne oli huomattavasti halvempia kuin EI-luokan ikkunat, koska niitä ei tarvinnut olla kuin tiiviitä, mutta ne karmit ja muut sai hohkaa lämpöä läpi. Mutta sitten kun tuli I-vaatimus, niin sitten tuli tämä lämmöneristysvaatimus mukaan. No tässä paloturvallisesta puutalosta niin lyhyesti niin P0-luokka. Eli aina kun puhutaan toiminnallista palomitoituksesta, eli mennään toiminnalliseen palomitoitukseen, niin silloin me laitetaan tämä asetuksen määrittelemät taulukot tietyllä tavalla nostetaan syrjään. Toki ne on sitten sen toiminnallisen palomitoituksen referenssejä, mutta P0-luokassa se tehdään täysin sen kyseisen rakennuksen vaatimusten ja turvallisuustason mukaan tehdään se toiminnallinen palosuunnittelu. No sitten P1 on, tässä on tämä lyhyesti sanottu, että rakenteet pitää kestää sortumatta palon ja jäähtymisvaiheen aikana ilman, että paloa sammutetaan. Tämä on tuonut tullessaan sen, että sen takia P1-luokka ei yleensä ei kata näitä palavia runkomateriaaleja. Eli se katsotaan, että kerran kun palo syttyy, niin niin kauan kun sillä on palavaa tavaraa, niin niin kauan se palo etenee. Vaikkakin tietysti on näitä olemassa näitä epävirallisia tutkimuksia tai tämmöisiä toteamuksia, että kun massiivipuuta poltetaan, niin se sammuu sitten jo aikanaan itsekseen, mutta se on sen verran yleinen tai tämmöinen niin kuin todistamaton paikka vielä, että sen takia se ei ole tänne määräyksiin asti hiipinyt. No sitten on tämä P2 ja P3 luokka. Nyt aletaan päästä jo puurakennukset, mitä rakennuksia voi tehdä puusta, että minkä kokoisia. Tuossa lukee perusteluissa P2, että kantavien rakenteiden vaatimukset voivat olla P1-paloluokkaa lievemmät. Eli P2-luokka vaatimukset kantaville rakenteille on lievempi, tiettyjä asioita on lievempi kuin P1-luokassa, mutta vastaavasti sitten meille tulee rajoituksia osastokoossa, henkilömäärissä ja sitten rakennustyypeissä tulee myös, että kaikkea ei voi tehdä sitten P2-luokassa. Ja sitten kun mennään P3-luokkaan, niin vaatimustaso edelleenkin, voi sanoa, että niin kuin vaatimustaso putoaa, mutta samalla putoaa myös se, että mitä voi tehdä. Tuossa
Esimerkkinä on tuo 8-kerroksinen asuinrakennus enintään P2-luokassa. Sitten on 8-kerroksinen hoitolaitos, eli 8-kerroksen hoitolaitoksen voi tehdä ihan puusta täysin, ei ole ongelmaa. Eli se, niin kauan kuin tämä kyseinen hoitolaitos ei ole suljettu rangaistuslaitos, se on sitten taas oma storinsa. Ja sitten 4-kerroksinen kokoontumis- ja liikerakennus. Tämä tulee monta kertaa julkisella puolella, että kouluissa vastaan, että voidaanko tämä 3-kerroksinen koulupuusta. Voidaan. Koulu on kokoontumisrakennus, niin voidaan tehdä puusta. P2-luokka ja ei tarvitse toiminnallista palosuunnittelua edes ottaa mukaan. Monesti on kyllä sitten hankkeessa, missä on just tämmöisiä kouluja ja mennään tänne P2-luokkaan tänne neljänteen kerrokseen, niin ja yleensä aina suosittanut, että otetaan palokonsultti mukaan, koska me voidaan sitten tiettyjä täsmätoimilla, niin voidaan saada sitten optimoitua sitä poistumisteitä ja muita paikkoja sitten sen verran paljon, että palokonsultti on yleensä kyllä, oli se sitten puuta tai betonia tai mitä tahansa, niin palokonsultti on varsinkin semmoisessa hankkeessa, missä on tämmöisiä isoja kokoontumisrakennuksia, niin on kyllä palkkansa tienannut just näiden osastojen optimointien ja muiden kanssa. No sitten on tämä P3-luokka, niin nämä rajoittuu näihin 2-kerroksisiin asuinrakennuksiin. Ja sitten hoitolaitokset on enintään 1-kerroksisia. Eli sitten katsotaan, että R-vaatimus, eli kantavien rakenteiden vaatimukset on pieniä, osastointivaatimukset on aika vaatimattomia, niin silloin katsotaan myös, että hoitolaitos, niin se pitää olla enintään 1-kerroksinen, eli sieltä pitää päästä maan tasosta niin kuin pois ulos. Eli tämä on niin kuin lyhyesti, että pudotat paloluokkaan, niin samalla pudotat mahdollisuuksia, mitä voi tehdä. Normaali tämmöinen asuinkerrostalon pohja, tämä, jos ketä oli viime kerralla mukana, niin näkee, että tässä on hieman samaa käytetty ja pohjana, ja mikä se mukavampaa, kun kaikki vähän nivoutuu kaikkeen. Osastoja, mitä meillä on tämmöisessä normaalissa rakennuksessa, esimerkiksi asuinkerrostalossa, niin meillähän jokainen asunto muodostaa oman palo-osastonsa. Ja asuntojen välillä on se 60 minuutin vaatimus meillä, eli jos meillä huoneistossa syttyy tulipalo, niin 60 minuuttia on se, milloin se aikaisintaan saa niin sanotusti karata toiselle puolelle. Silloin katsotaan, että on se aika, että siellä on riittävät sammutustoimenpiteet keritty käynnistämään, ihmiset on päässyt joko poistumaan tai ne on pelastettu rakennuksesta ja sitä kautta se henkilöturvallisuus on taattu. Eli puurakentamisella ei ole missään nimessä ollut tarkoitus se, että kun tehdään puuta, niin lähdetään tinkimään mistään turvallisuustasosta, vaan turvallisuustaso pitää olla vähintään sama kaikilla materiaaleilla. Sitten mennään vähän eteenpäin, eli materiaaliluokittelu, taas niitä kirjan juttuja. Eli meillä sitten materiaalit luokitellaan, niin jos materiaalit on palavaa tai ne ei ole palavaa, tai ne palaa hyvin tai ne palaa huonosti, tai sitten ne palaa kun soihtuu, niin niillä on erilaisia luokituksia olemassa. Nämä tulee kohta tuolla vastaan meille ja varmaan saattaa tullakin näiden tuotetietojen kautta. Eli meillä jokainen tuote pyritään luokittelemaan, jos ei ole luokittelussa F, jolloin käyttäytymistä ei ole määritetty, niin silloin meillä löytyy yleensä jokaisen materiaalin, on se sitten puuta, kipsilevyä, betonia, tiiltä, mitä tahansa, niin löytyy tämmöinen kirjainyhdistelmä, missä kerrotaan, että kuinka se materiaali osallistuu paloon, eikö se osallistu ollenkaan, osallistuuko se sillä tavalla, että se on hyväksyttävä se osallistuminen. Sitten kuinka kyseinen materiaali tuottaa savua. Ja sitten on palavien pisaroiden ja osien tuotto, eli jossakin materiaalissa voi olla, että ei välttämättä kovin hyvin pala, mutta siitä irtoaa palavia pisaroita ja palavia osia. No, se on semmoinen tuote esimerkiksi, että jos vaikka ajatellaan poistumistietä ja poistumisten kattoon laittaa semmoisen, niin ei sitä kovin mukava poistu, kun niskaan putoaa kuumia kekäleitä tai jotain kuumaa sulaa muovia, niin se ei ole niin kuin hyväksyttävää. Sama niin kuin savun tuotto, että jos on paikka, mihin savua ei vaan yksinkertaisesti sallita muodostuvan poistumistiet esimerkiksi, niin savun tuotto on rajoitettu sitten.
Esimerkkinä tuttu, monille tuttu kipsilevy. Kipsilevystä löytyy paloluokittelun koodi A2S1D0, hyvin usein toistuva fraasi. Mitä se tarkoittaa? Osallistuu paloon erittäin rajoitetusti. Eli se pikkusen osallistuu, se tarkoittaa sitä, että kipsilevystä häviää kidevettä sieltä palon aikana, eli siitä hieman häviää sitä kipsilevylle ominaista omaa painoa. Savun tuotto on erittäin vähäistä, eli ei tuota savua palaessaan juurikaan. Ja ei esiinny palavia pisaroita tai palavia osia palon aikana. Eli tässä on tämä monesti kysytty, että mitä ihmettä tämä tarkoittaa, tämä kirjanhirviö. Ja jos meillä on A2 tai meillä on sitten B-luokka, niin mitä eroa näillä on, niin niillä on eroa. Eli toinen on huonompi ja toinen parempi. Ja tässä on hieman suuntaantava esimerkkiä seinä- ja kattomateriaaliluokista A1-F. F on testaamattomat tuotteet. Puutuotteet on yleensä tuolla D-luokassa. Ja sitten palosuojattut puut, silloin kun me ruvetaan puuta palosuojaamaan, niin me päästään tuonne C- ja B-luokkaan. Betoni ja teräs on sitten puhtaasti tuolla A1-luokassa, eli ne on palamattomia. Sitten aina väliin tulee semmoisia tuotteita vastaan, että nyt tällä kun pinnoittaa puutuotteen, niin päästään A2-luokkaan, niin silloin pitää hälytyskellojen soida. Semmoista tuotetta ei ole mulle ainakaan hiipinyt vastaan, millä olisi luotettava Eurostandardin mukaan tehty palokoe, mikä pääsee A2-luokkaan puutuotteella. Syy on ihan siinä, että kun se puu on pohjamateriaalina, niin siitä vaan haihtuu ainesta palon yhteydessä. Ja sitten huomaat, kato huokoinen puukuitulevy, niin se on tuolla luokassa E, eli se on huonompi kuin tavallinen puutuote. Eli jos mennään sen julkisivussa vaikka vaihtamaan se tuulensuoja kipsilevy huokoiseen puukuitulevyyn, niin pudotus on suorastaan dramaattinen sitten, mitä tapahtuu sillä tuuletusraossa. Pientaloissa esimerkiksi tällä ei ole väliä, niitä ei ole luokiteltu, niille ei vaadita luokittelu, mutta kerrostalossahan tilanne on ihan toinen, kun tuulensuojalevyltä vaaditaan hyvin usein vähän tästä A2-pintaa, niin sinne ei vaan mitään huokoisia puukuitulevyjä ei voi laittaa, oli ne sitten kuinka ekologisia hyvänsä. Ainoa, milloin voi laittaa, että jos sen koko rakenteen sitten käy testaamassa, hakee sille semmoisen sertifioinnin, semmoisen hyväksynnän, että kyseinen rakennekokonaisuus toimii riittävän turvallisella tavalla, niin silloin se on mahdollista erillishyväksynnällä saada, mutta ei ole tämmöistä vielä hiipinyt vastaan. Hieman palofysiikkaan takaisin, eli palossahan on muutama vaihe. Eli on niin sanottu syttymisvaihe, sitten on tämä syttymis ja varsinaisen palon aikana siinä tapahtuu tämä leimahtamisvaihe, eli silloin tapahtuu voimakas lämpötilan nousu. Ja sitten on se kolmas vaihe, mikä monesti unohtuu, eli se on tämä jäähtymisvaihe, eli cooling down vaihe. Eli silloin kun tavarat on palannut, kaikki on palannut pois, meillä ei ole palolle oikeastaan enää hirveästi potentiaalia jatkua, niin silloin se palo rupeaa hiipumaan pois ja tulee tämä cooling down aika. Mutta tämä on yhtä lailla, tämä on rakenteille on rasitus, tämä jäähtymisvaihe. Eli sehän siellä jatkuu edelleen palokuormitus. Nyt kannattaa kiinnittää lämpötiloihin huomioon. Mä otan tuossa teräksen ja betonin myös mukaan. Käydään vähän vertailla, että mitä tarkoittaa teräs ja betoni tässä rakennusmateriaalissa, mitä niille tapahtui ja mitä tapahtuu puulle vastaavasti. Pari linkkiä tuohon laittoon, kun puurakentamisen yhteydessä tulee aina sitten kysymys tästä automaattisesta sammutusjärjestelmästä, että voiko sen jättää pois, eikö sitä voi jättää pois, mitä eroa on näillä korkeasumujärjestelmillä ja sitten näillä niin sanotulla perinteisillä sprinklereillä, niin tuossa on pari linkkiä, mistä voi käydä pikkusen jo alku tämmöistä katsantoa tekemään. Että tuossa on ylemmässä linkissä näkyy ihan semmoinen huonekoe, että missä sytytetään palo, huonepalo ilman sprinkleriä ja sitten semmoinen samanlainen huone, missä on sprinkleri, niin mikä sen ero on noin niin kuin huonepalon kannalta.
No, hyvin mielenkiintoisia, ja siinä niin kuin näkee, että mikä se oikeasti sen henkilöturvallisuuden merkitys tai sprinklerin merkitys henkilöturvallisuudelle on. Palataan siihen kohta vielä ja erikseen. Hieman materiaaleista. Lupasin ottaa terästä ja vähän betonia mukaan, niin jos ajatellaan, että meidän palaamattomat materiaalit, eli otetaan vertailun teräs tässä ensinnäksi. Mikä on teräksen hyvä puoli kantavana rakenteena tai ylipäätään niin kuin palotilanteessa, niin teräshän ei levitä paloa. Teräs on palaamaton materiaali. Ja silloin tämän palon levittämisen takia me ei tarvita teräsrunkoissa rakennuksessa yleensä automaattista sammutuslaitteistoa. Joskus sitten, kun paloluokat on jossain 30 tai 60 minuuttia vielä kovempiakin, niin sitten olemassa erillishyväksyntöjä tietyille rakennejärjestelmille, että sinne laitetaan automaattinen sammutuslaitteisto sen takia, että se palon levittäminen, palon leviämisen takia, vaan sen rakenteellisen jäähdytyksen takia. Mutta näitä nyt ei ole oikeastaan enää pitkään aikaan käytetty, että nykyisin hieman lähdetään siitä liikkeelle, että automaattinen sammutuslaitteisto, jos se ei toimi, niin rakenteen pitäisi siltikin toimia. Teräksen heikkoudet sitten, vaikka ajatellaan, että no, mä tuun tähän vielä liitoksissa sitten, että kun sanotaan, että jos puu ei oikein meinaa toimi, niin laitetaan terästä siihen. Teräksen heikkoudet on, että pakkovoimia tulee lämpölaajenemisessa. Ja sitten tämä on suuri juttu, tämä, että se menettää voimakkaasti lujuutta silloin, kun lämpötila nousee. Ja liitokset, jos pääsee veltostumaan siinä, niin se äkillinen sortumakin on mahdollinen. Toki se on ehkä karrikoidusti sanottu, kyllähän rakenteet pitää suunnitella sille, että liitokset ei ole se, joka paikka, joka pettää. Mutta nyt jos muistatte sitä käyrää, missä oli nämä palolämpötilat, 1200 astetta esimerkiksi oli siinä, niin tässä on nyt ihan otettu TRYn teräsnormikortista tämmöinen myötärajan pienennyskertoimet, eli jos mennään tuon Eurokoden mukaan, niin noin kaksi noin oikeanpuolimmasta käyrää on tuolla. Eli kuinka nopeasti meillä niin kuin pienenee noin niin kuin tämä teräksen lujuus lämpötilojen suhteessa, niin jos ajatellaan, että meillä alkaa olla lämpötila tuolla 600 astetta, joka on sanotaan niin kuin alle normaalistandardin huonepalossa alle 1,5 tuntia, niin teräksen lujuushan on pienentynyt jo tuonne noin 30-50% tasolle. Ja sitten kun mennään 800 asteeseen, eli ollaan kauan ennen tuntia, jolloin tässä lukemissa, niin se on enää 10% teräksen lujuus, suojaamattoman teräksen lujuus. Tämä korjaus edelliseen jo muistin yhden pykälän väärin, eli puoli tuntia jo tuossa 800 asteessa ollaan standardipalokäyrällä. Eli voisi sanoa, että puolessa tunnissa tuonne suojaamaton teräs, niin puolessa tunnissa sen lujuus on mennyt jo aika pieneksi. No, mitä teräksellä sitten tehdään, että tämä homma toimisi, niin teräksellä laitetaan suojauksia. Eli laitetaan näitä palosuojamaaleja, levytyksiä, YMS. Ja tuossa näkyy oikealla tuommoinen vähän ehkä huonohko kuva, mutta siihen on laitettu tämmöinen palosuojamaalaus päälle. Ja mitä sille tapahtuu silloin, kun alkaa palaamaan, niin se vaahtoutuu. Eli se muodostaa tämmöisen suojaavan kerroksen tuohon teräksen päälle. Ja sillä me saadaan tätä TV-aikaa sitten aikaiseksi. Eli saadaan tätä tämmöistä siirtymää, eli lisäaikaa tälle teräsosan lämpötilan kehittymiselle. Puulla meillä ei vastaavia tuotteita ole. Teräkselle nämä tuotteet toimii ja teräksellä nämä on ihan todettu toimiviksi, mutta puulla meillä ei vastaavia tämmöisiä vaahtoutuvia tuotteita ei ole. Siinä on oikeastaan kaksi syytä, että silloin kun me saadaan se lämpötila aikaiseksi, milloin nämä rupeaa toimimaan, niin puusta alkaa häviämään jo kosteutta. Ja se aikaansaa sen, että tuo kuoriutuu tuommoiset maalit pois sitten pinnasta, eli ne ei vaan toimi. Ja sitten toinen ehkä oleellisempi syy, että puu ei vaan yksinkertaisesti oikein tarvitse tuollaisia. Et sitten jos halutaan puulla jotakin paloa rajata, niin se on sitten näitä palon leviämisen estoaineita.
Lyhyesti betoni ja puu tuntuu kamppailevana välillä tuolla lehtien palstoilla, onneksi ei enää pitkään aikaa, mutta molemmat hyviä materiaaleja, molemmilla omat ominaisuudet. Ja betoni palotilanteessa, niin ihan kuten terässä, ei levitä paloa ja ei pala. Ja betonitalossa ei sitä sprinklausjärjestelmää ei tarvita kantavien rakenteiden takia. Sitten noin betonin heikkoudet, niin rakenteelliset teräkset, mitä sillä betonin sisällä on, niin ne saattaa kuumentua ja sen jälkeen käyttäytyy niin kuin teräsrakenne, eli menettää lujuutensa varsin nopeasti. Sen takia palolle alttiit betonit, niin teräkset suojataan sillä betonikerroksella. Mutta sitten yksi betonin semmoinen ominaisuus on, että se rapautuu voimakkaasti palossa. Eli sieltä betonista häviää sitä kidevettä sisältä. Ja betonissa, jos huokostus ei ole kohdallaan, niin se haihtuva kidevesi aiheuttaa painetta sinne huokosin betonin sisälle, niin pieniin huokosiin. Ja se tapahtuu sama ilmiö kuin jäätymissulamisrasituksessa, eli se rapautuu betoni ja se saattaa hyvinkin tämmöisessä palotilanteessa olla voimakas se kaasun osapaine siellä huokosessa ja se aiheuttaa, että betoni poksahtaa rikki pinnastaan. Tuossa on yksi tekniikan maailman linkki, niin missä on tutkijat saanut räjähtävän betonin aikaan. Kannattaa suhtautua, se on ehkä hieman raflava esimerkki kuitenkin, että ihan aika vaikea ehkä semmoista tilata tuommoista betonia suoraan, mutta se on mahdollista. Eli tämä paloihmiset esimerkiksi tietää tämän hyvin, ketkä paloa saa, mutta tuo voi olla hyvinkin voimakas tuo rapautumisilmiö. Oliko Toni tässä välissä, olisiko mahdollista tuo yksi kysymys on tullut, kun nostit betonin pöydälle niin sanotusti, niin Kokkosen Heikillä tähän palon luokkiin ja taulukkomitoitukseen, että jos tehdään 2 kerrosta betonista ja 8 seuraavaa kerrosta puusta, niin meneekö vielä B2? Joo, hyvin lyhyesti ei mene. Eli jos meillä on, tuo luokitellaan 10-kerroksiseksi rakennukseksi suoraan, eli teoriassa voisi, tätä on puitu muutamissa kohteissa, että jos me saataisiin tämmöinen vaakasuuntainen palomuuri aikaiseksi, niin silloin se periaatteessa ne voisi erottaa B1 ja B2 luokan erilliseksi rakennukseksi, mutta se on enemmän sitten semmoista, että siinä saa kyllä palomieskin raapia päättää, että miten tämä suhtautuu meidän tähän tutkimusdataan. Tuolla on lisärakentamiskohteessa on käytetty sitten sitä esimerkiksi, että tehdään B2 luokan kerroksia sitten B1 luokan yläpuolelle just tällä vaakasuuntaisella palomuurilla. Mutta se on sitten tarkoittanut yleensä, että vähintään se ylinkerros sprinklataan. Eli jos tehtäisiin tuommoinen 2 kerrosta betonista ja 8 puusta, niin todennäköisesti lopputulos olisi se, että joka tapauksessa ne sprinklattaisiin ne 8 kerrosta päällä. Ja sitten se vaakasuuntainen palomuuri, jossa taas tehtyä, niin se ylempi betonikerros sprinklattaisiin joka tapauksessa. Ja sitten hyvin nopeasti tuleekin se mieleen, että on varmaan sama tehdä 10-kerroksinen talo, missä on 2 kerrosta betonia, 8 puusta, että kene suoraan B0-luokka toiminnallisella palomitoituksella ja sprinklaa koko talo ja sitä palokonsultti muutaman tonni ottaa ja päästään huomattavasti paljon halvemmalla. Mutta joo, tätä kikkaa joskus muista kouluissa on koetettiin käyttää, kun koulut tulkittiin, että 2 kerrosta sai tehdä B3 ja sitten alin kerros olisi ollut betonia, niin että se olisi niin kuin 1 kerroksinen plus 2 kerroksinen, mutta se ammutti aika nopeasti alas se ajatus. Mutta aina se vaan, tietysti ihan hyvä kysymys. Että mahdollisuuksia rajoissa edellä mainituilla menetelmillä. Kyllä joo, että B2 ei voida pitää kiinni sillä lailla, että muuta kautta sitten mentävä eteenpäin. Joo, ei voi, että sitten se on B1 alapuolella, B2 yläpuolella, että vierekkään jos ne olisi, niin se tilanne on paljon helpompi, kun palomuuri tunnetaan niin kuin pystyrakenteena, mutta vaakarakenteinen palomuuri, niin se on olemassa se ratkaisu, mutta se on semmoinen, se ei ole mikään kevyt eikä mikään oikeastaan laajasti tunnettu, että näin voi tehdä.
Kiitoksia. Joo. Betoni vielä sen verran tuosta sanoin, että betonirakenteessa ei tarvita sprinklausta sen kantavan rakenteen takia. Aina kun tulee näitä keskusteluja, mitä mä itse haluan välttää, että betoni on turvallisempaa kuin puu, tehkää betonista ja puu väittää vastaan, niin mä mielellä antaisin näitä aina tilastojen puhu puolesta. Eli jos mä oon tämän heittänyt joskus, vai jos tämä kerran betoni on niin todella paloturvallista, niin miksi meillä kuolee ihmisiä niin paljon vuositasolla sitten näissä huoneistopaloissa. Eli tämä on tämä väite, että betoni ei tarvitse, koska automaattista sammutuslaitteistoa, koska talo on paloturvallinen, niin tuossa on muutamia semmoisia ihan linkkejä, mistä voi katsoa. Ja tässä oli vastikään oli uutisissa 4-kerroksinen kerrostalo, missä sitten vanhempi pariskunta kuoli palossa. Niin kyllä se aina herättää sen kysymyksen, että onko meillä niin kuin henkilöturvallisuus vai materiaaliturvallisuus, että mikä tässä on niin kuin se niin kuin pointti. Asuntopalossa se on 2-3 minuuttia aikaa pelastautua. Niin jos ajatellaan sitä, niin se runko ei ole kyllä se, että mihin se on vielä 2-3 minuutissa se palo edennyt. Että se runko ja henkilöturvallisuus, niin se, mä en ole ihan sitä korrelaatiota mulle kukaan pystynyt vielä esittämään niin kuin fiksusti. Ja sitten toi on toi yksi yhdistelmän riskialtti, niin se kuka kuolee yleensä palossa, niin se on semmoinen keski-ikäinen kautta myöhäiskeski-ikäinen vuoteessa tai sohvalla tupakoiva alkoholisoitunut eronnut keski-ikäinen tai tämmöinen mieshenkilö. Että vaikka ei saa sukupuoli tämmöisiä asioita heittää, että kumpi on niinku riskialttiimpi näin, mutta tilastot puhuu siitä, että se on se riskialttinen yhdistelmä sitten. Täytyy olla tässä varuillaan tulevina vuosina. Onneksi en tupakoi kylläkin. Sitten puu palaa, se on niin kuin selvä, että tätä eka toi ensimmäinen heikkous, että puu palaa, se on ihan niin kuin ominaisuus. Sen vahvuutena on se lineaarinen hiiltymä, eli se puuhan ei äkillisesti menetä lujuuttaan tai siitä ei irtoa mitään voimakkaasti osia palossa. Eli se puu hiiltyy hyvin tasaisesti, eli se palokäyttäytyminen on hyvin ennalta arvattavaa. Hieman yllättävää monelle saattaa olla, että puulla saadaan pitkät palonkestoajat ilman mitään semmoisia poppakonsteja. Mutta sitten puu levittää taas paloa. Eli jos meillä on iso puupinta, niin se kun laittaa yhdestä nurkasta tuleen, niin tämmöinen seinämäinen osa, niin se vaan tahtoo, että se palo lähtee vaan hiipimään sitä puupintaa pitkin aika tehokkaastikin. Ja sitä yritetään sitten estää tämmöisellä suoja-aineella, millä päästään esimerkiksi B-luokan pintoihin. Jos muistatte, oli se A2-luokka, kipsilevyt, niin tämmöisellä suoja-aineella päästään B-luokkaan. Ja sitten useimmiten se on se automaattinen sammutuslaitteisto, mitä vaaditaan. Mutta se on jotenkin tuonut tullessaan tuon henkilöturvallisuuden, että on yksi tämmöinen hyvinkin johtava palokonsultti tässä just sanoi, että tilastojen mukaan meillä pitäisi puukerrostalossa, niitä on jo sen verran paljon ja niitä on sen verran pitkään ollut, että tilastollisesti meillä pitäisi olla hyvinkin olla palokuolemia tullut puukerrostaloissa. Eli jonkun olisi pitänyt jo menehtyä niissä, mutta semmoista ei ole vielä ollut. En kyllä todellakaan toivo, että semmoista tapahtuu, se on niin kuin aivan selvä, mutta me ei niin kuin saada puusta oikein tilastoa vielä aikaan, että kuinka turvallinen on puukerrostalo, kun meillä ei ole sitä ensimmäistäkään oikein vielä tullut. Nämä, ketä on sitten puut kerrostalossa kuollut, niin sitten kun katsoo sen uutisen, yleensä lukee loppuun, niin ne on sitten näitä vanhoja puutaloja tai näitä hyvin hyvin vanhoja, että ne on ihan taas tuotteena hyvin erilaisia. No puun heikkouksista sitten tuo sprinklassa on se myös se kustannuksellinen heikkous, se nostaa kustannuksia. Toki kustannus on tullut tässä useammassa vuodessa, niin on tullut aika paljonkin alas, että siinä mielessä ollaan hyvällä polulla. Sitten tuo liitokset, ne on suunniteltava tosi huolellisesti, että ne metalliset liitososat kestää sen palotilanteen. Eli taas me tarvitaan terästä liitoksissa, mutta ne pitää sitten suojata, että ne ei menetä lujuuttaan sitten palotilanteessa. Tässä on kanadalaisen Woodworksin sivulta, tai heidän materiaalistaan on ottanut tämmöisen kuvan, tämä on ollut erittäin havainnollinen, että kuinka puu hiiltyy, niin pinnassa on tuommoinen char layer, eli se hiiltymäpinta, eli ihan se mustunut pinta. Sitten on se heated zone, eli tämmöinen
alue, missä on tapahtunut puussa jo muutosta, eli se puun ominaisuus on hieman muuttunut. Sieltä on hävinnyt vettä, eli se on jo lämmennyt, mutta se ei ole varsinaisesti vielä hiiltynyt. Mutta sen alla on sitten täysin ehjää puuta, ihan semmoista niin kuin alkuperäisessä ominaisuudessa olevaa puuta, että jos puuseinä vaikka syttyisi ja se palaa jonkun aikaa, sammuu, niin sen jälkeen kun sitä höylätään toi heated zoneille asti pois, niin meillä on käyttökelpoista puuseinää siinä käytössä. Ja tuosta sitten, kuinka paljon tuo hiiltymä on, niin hiiltymä on semmoinen nyrkkisääntönä, jos haluaa pitää, niin se milli per minuutti per palava pinta, niin se on aika hyvä semmoinen räpylätuntuma tähän asiaan. Et sillä mä itsekin, jos jotain pitää, että joku vaikka 90 minuutin paloluokka, niin miten paksu poikkileikkaus pitäisi olla, niin siinä pystyy aika nopeasti tekemään sen mielikuvaharjoituksen, että pitääkö se olla 200 vai 250 vai 300 leveä, kun tekee tämän, muistaa sen milli per minuutti, niin siitä pääsee jo niin kuin karkeaseen arvioon. Sitten tästä voi laskea helposti tämmöisen tarkemman laskelman. Ja nyt sitten pieni semmoinen laskuharjoitus tässä näin vaiheessa. Tämä on ollut hyvin semmoista ylimaallista ja vähän niin kuin ylätason asiaa, mutta nyt mennään hyvinkin tässä yhden herkkupalan heitin teille, eli tämmöinen liimapuupalkin, 6-metrinen liimapuupalkki, joka on tunnin paloluokkaan mitoitettava. Ja esimerkkitapauksen mä otin sillä tavalla, että se on tehty ihan murtorajatilan mitoitukselle, eli taivutusta ja leikkausta, eli tarkoittaa sitä, että kun kuormaa laitetaan päälle, niin se ei saa katketa ja siihen ei saa tulla taivutusleikkausta, eli se ei saa lähteä niin kuin palkin vaakasuunnassa, ei saa lähteä lamellit irti niin kuin limitten toisiinsa. Ja tämmöinen vesikattopalkki, 60 minuuttia ja suojaamaton palkki. Ja nyt sen verran vielä, että mä oon taipuman tästä jättänyt pois ihan tarkoituksella, että tämä antaa oikeastaan paljon rajumman tilanteen puulle, koska taipuma mitoittaisi tämmöistä palkkia hyvin usein. Ja taipuman kautta me saadaan sitten vähän isompi poikkileikkaus, joka taas sitten huomataan, että palotilanteessa, kun taipumaa ei tarvitse huomioida, niin en päästäisikin samalla poikkileikkauksella. Mutta tein nyt tämmöisen, että kukaan ainakaan pääse sanomaan, että nyt on tehty laskelma puulla ja otettu rusinoita pullasta. 6 metriä pitkä liimapuu. Liimapuun kuormitusväli 6 metriä, eli tämmöinen 6 kertaa 6 metriä ruutu vesikatossa, eli tämmöinen normaali hallirakenne. Ehkä hieman lyhyt tuo liimapuun jännemitta 6 metriä hallirakenteeseen, mutta laskelmahan nyt ei muutu, on se sitten 6 tai 16 metriä. Ja tuossa laitokin tukipaine, kiepahdus ja taipuman mitoitus jätetty pois selkeiden vuoksi. Ja nämä on oikeastaan nyt semmoiset, tuo poikkileikkauskin valittu, että kiepahdus ei ole sinne mitottavana. Ja taipuma jätetty pois sen takia, että me saatais tämä puu tässä palossa hieman tiukemmalle. Että se on oikeastaan niin päin tässä otettu. Ja tämä on oikeastaan hyvin lyhyesti, karkeasti otettu läpi. En ajatellut yksityiskohtaisesti käydä läpi, mutta jos kiinnostutte asiasta, niin pääsette vähän niin kuin ehkä jyvälle, mitä tässä haetaan. Eli tämmöinen palkki kolmelta sivulta palolle alttina, eli korkeat sivut ja sitten alta palolle alttina, vesikattorakenne suojaa sitten päältä. Ja palkki on tuonne 540x140, mä oon tällä mätkädillä tehnyt tuommoisen laskelmapohjan, niin siihen tämä perustuu. Ja tässä ensin normaali murtorajatilan mitoitus keskipitkässä aikaluokassa. Ja kuormina on, että kilonyyttoni neljälle omaa tämmöistä pysyvää kuormaa, eli vesikatokuormaa, että vähän reilumpi, sisältää jo hieman ripustuskuormia ja muita. Ja sitten 2 kilonyyttoni neljälle on tuo lumikuorma sitten katolla. Liimapuupalkin ominaislujuudet ja niistä sitten johdetut laskentalujuudet murtorajatilamitoituksessa. Ja sieltä on sitten saatu käyttöasteet, eli taivutukselle, leikkaukselle, että huomaatte, että taipuma varmasti menisi näissä tulisi mitottavaksi, mutta koska taipuma ei tässä huomioida palotilanteessa, niin
se antaisi meille ehkä puulle hieman etua tässä palomitoituksessa. Mutta 85% käyttää sitä taivutukselle, leikkaukselle 92%, eli voisi sanoa näin, että jos tuommoisen palkin laittaa, niin ei se siltä niskaan tule. Että saattaa se taipua aika paljonkin, mutta ei se katkea siellä. Eli 540 korkea, 54 senttiä korkea, 14 senttiä leveä. Ja nyt lähdetään siihen, että syttyy tulipalo hallissa, tai missä ikinä se onkaan, ja se tunnin verran palaa. Suojaamaton, 14 senttiä leveä, suojaamaton liimapuu. Niin mitä sille tapahtuu? No, silloin kun me mennään palomitoitukseen, niin palomitoituksessahan kuormien osavarmuusluvut putoaa ykköseen, eli kuormia ei kuormien osavarmuusluvut niin kuin putoaa. Sitten olosuhdekerroin, eli me myös liimapuun tai näitä puun ominaislujuuksia saadaan hieman nostaa. Tämä kaikki perustuu ihan tämmöiseen no, eurokodin mukaiseen todennäköisyyslaskentaan ja näihin sieltä tuleviin lukuarvoihin, niin voitte perehtyä paremmin, jos innostutte asiasta. Ja nyt paloaika 60 minuuttia. Liimapuu palaa 0,7 mm minuutissa. Tämmöistä ei yksidimensionaali, vaan tämmöistä nimellispaloa. Ja sitten täällä on tämmöinen K0 7 milliä. Se tarkoittaa, että kun puuta ruvetaan polttamaan, niin siihen otetaan semmoinen 7 millin pintakerros, eli se kuvaa nyt sitä niin sanottua kuumentunutta aluetta. Eli se tulee semmoinen niin sanottu alkuhiiltymä 7 milliä, eli se tulee siihen päälle. Eli hiiltymä 42 milliä plus siihen tuo alkuhiiltymä päälle, niin puu hiiltyy tunnin palossa tuonne liimapuun, niin 49 millimetriä per palava pinta. Eli jos mä sanoisin, että milli ja minuutti, niin se ei hyvin kaukana ole tämmöiseksi hiha-arvioksi. Eli 5 senttiä palaa pinnasta poikki. Mitä se tarkoittaa sitten noin niin kuin elävässä elämässä, niin tunnin palon jälkeen meillä on tuolla sisällä ehjää käyttökelpoista mitoitusta varten odottavaa puutavaraa, liimapuuta, 491 kertaa 42 millinen rakenne. Eli nyt tulee mieleen, että no eihän se hirveän leveä on 4,2, mutta korkeuttahan sillä on vielä jäljellä. Eli se on niin kuin siinä mielessä, että jos vaan kattorakenteet ei putoa pois päältä, niin tämä on ihan siinä mielessä ihan hyväksyttävä. 140 on hieman kapea, ihan tietoisesti otin vähän tämmöisen kapean, että tämä on hieman kapea tämmöiselle 60 minuutin palolle, että ehkä todellisuudessa ottaisin vaikka 165 liimapuun tuohon, mutta tämä alkoi esimerkkinä nyt. Sitten materiaalilujuudet, kun mennään paloluokka, huomaatte, että ne on hieman korkeammat, eli tuo KFI-kerroin korottaa hieman tuota ominaislujuutta. Ja näistä kun johdetaan asiat eteenpäin, niin huomataankin, että okei, meillä kapasiteetti pikkusen ylittyy. Eli mä otin tietoisesti vähän tämmöisen, että tulee, että kapasiteetti pikkusen ylittyy tässä näin, että palopuolella. No se, mitä se tarkoittaa? Jos me tunti poltetaan tuommoista aika ohutta palkkia, niin se tarkoittaa sitä, että otetaan siihen lamellin verran liimapuuta lisää. Eli 595 palkki, 140 leveänä, jäännöspoikkileikkaus kasvaa sitten hieman enemmän, niin sen jälkeen me ollaan niin sanotusti puhtailla papereilla. Eli miksi mä tein tämmöisen ihan laskuharjoituksen teille tähän, niin tämä oli ihan sillä osoituksena, että kun aina tulee, että siinä on puuta, ja että se on, siinä on tunnin paloluokka, niin pitäisikö meidän vähän terästä ottaa siihen kuitenkin tai muuta, niin se tilanne on varsin päinvastoin, eli jos meillä on isot paloluokat, niin itse asiassa puu on todella hyvä tuote silloin. Mä oon aikana kun teräshommia teen enemmän, niin on tehnyt tämmöisiä pilaarirakenteita, mitä on sitten suojattu puulla. Eli siellä on ollut mekaanisen rasituksen
kohtia, että me otetaan mekaanista rasitusta ja palosuojan maalaus on sitten vähän heikko siinä kohdalla. Ja sitten on ollut vähän semmoisia, että halutaan, että tulee näkyville asioita, niin tuossa yhdessä kohteessa arkkitehin kanssa käytiin asiaa läpi. Ja sitten heti sille, että kun me laittaa puuta siihen pilarin päälle, niin me saataisiin se palo suojattua, niin ehkä sanotaan, sieltä voi olla tätä mun kipinä tänne puupuolelle ehkä vähän jäänytkin. Se vaan oli, koko suunnitteluryhmälle oli vähän semmoinen, kun sitten toin tämän esille, niin pidettiin vähän hulluna, että lähdetään terästä suojaa puulla sen takia, että ei niin kuin, että se kestäisi palossa. Se oli niin käsittämätön ajatus, mutta perustuu tähän ihan samaan, että puu hiiltyy hitaasti ja itse asiassa arkkitehti tykkäsi silloin puuratkaisusta hyvin paljon. Saatiin hänen mielestään hyvin kauniita rakenteita. No joo, tässä lyhyesti ihan nyt kertauksena, niin kolmesta runkomateriaalista teräs, betoni, puu, näistä vaihtoehdoista puuhan on se, joka palaa. Et puu on ainoa, joka palaa, muut on palamattomia. Mutta se ei tarkoita sitä, että nämä kaksi muutakaan olisi palolle täysin inerttejä, että ne ei osallistuisi paloon millään tavalla, tai siis ne ei niin kuin reagoisi paloon millään tavalla. Että kaikki materiaalit kärsii palosta jollakin tavalla. Ja varsin usein on valitettavasti betonipuolella sitten myös tarkastustoiminnassa niin huomannut sen, että on esimerkiksi 60 minuutin tai sitten mennään niin kuin varastotiloihin 90 minuutin paloluokkia, niin siellä ei ole huomioitu betonissa esimerkiksi lisäsuojan, eli tämän niin kuin suojakerroksen kasvattamisen tarpeellisuutta. Eli pitää muistaa myös se, että ei se betonikaan ole semmoinen, että se olisi palolle mitenkään niin kuin neutraali. Tuohon vanha uutinen melkein kohta jo 6 vuoden takaa. Airaksalan Mikaa on haastateltu puukerrostalosta. Ja hieman nämä samat asiathan on vieläkin meillä, mutta ehkä noin kustannustaso on saatu alas näissä tietyissä asioissa, mutta tuohon aikaan se on ollut aikamoinen edistysaskel, että Mikan porukkakin on lähtenyt näihin hommiin mukaan. Ja 30% nopeammin kuin vastaava betonitalo on puukerrostalo valmistunut jo melkein 6 vuotta sitten. Ja sitten kustannusetu on hävinnyt näihin ääneeristyksiin. Ja sitten tässä lukee, että vain puurakennuksellisista pakollisista sprinklauksesta ja sääsuojasta. No sääsuojauskin on tullut, että sitä on myös ruvettu vaatimaan muihin rakennustyyppeihin. Mä en betonirakentamisessa aina ihan niin kuin, siinä pitää olla hieman niin kuin varuillaan, että onko se niin kuin aina oleellista. Ja samaan maan puurakennuksiin massiivipuupuolella esimerkiksi hallimaissa rakennuksissa, kun on haluttu säänsuojan alla tehdä, niin mä oon sitä hieman kyseenalaistanut, että onko se sitten millään muotoa edes järkevää, vai altistetaanko me sitten rakennushalkeilulle paljon helpommin. Mutta tuo sprinklaus on yksi, mikä on vieläkin semmoinen kustannustekijä. Sitä puhutaan kustannusrasitteesta, mutta kun katsotte noita linkkejä, mitä on tuohon laittanut, niin kyllä se henkilöturvallisuus tai numero yksi on tuo automaattinen sammutusjärjestelmä. Tuossa oli alkuun tuota paloturvallisesta puutalosta oli juttua, että mitä rakennuksia puusta voi tehdä. Nyt on tämmöinen, sanotaan, että hieman silmiä pitää hierasta, kun katsoo tätä taulukkoa. Näyttää hyvin sekavalta, mutta onneksi me käytiin jo tuossa alussa näitä, mitä tarkoittaa tuo A2, mitä tarkoittaa R tuolla, niin tehän olette jo sanotaan, että vähintäänkin ammattilaisia tässä asiassa, niin osaatte lukea tätä taulukkoa hyvin. Eli tämä on ihan tuosta asetus rakennusten paloturvallisuudesta otettu taulukko ja B1-luokka. Niin kuten katsotte tätä B1, niin aika pitkälti löytyy noiden rakenteiden perästä, missä on tuo R90, R120, R60. Niin sieltä löytyy tuommoinen merkintä kuin A2. Eli se johtaa siihen, että jos siellä lukee A2 ja mennään tämän niin sanotun keittokirjamitoituksen, eli tämän taulukon mukaan,
niin se tarkoittaa, että se runko pitää olla A2-luokkaa, eli tarkoittaa suomeksi palaamatonta materiaalia. Sitten kun me siirrytään tuonne B2-luokkaan, niin sielläpä tuota A2 ei juurikaan enää näy. Eli siellä taas on sitten muita klausuuleita. Eli siellä on sitten esimerkiksi tuo asteriskin merkki. Eli tuo merkintä, niin se tarkoittaa sitä, että silloin kun rakennus on varustettu tarkoitukseen sopivalla automaattisella sammutuslaitteistolla, niin voidaan käyttää tätä luokkaa. Eli tarkoittaa nyt esimerkiksi sitä, että jos meillä on yksikerroksinen tuotanto- ja varastorakennus, niin jos me halutaan R15 mennä, niin silloin siellä pitää olla automaattinen sammutusjärjestelmä lähtökohtaisesti. Tai sitten, jos me halutaan mennä R15, niin sitten sieltä pitää löytyä A2-luokan runkomateriaali. Eli toisin sanoen, että jos me tehdään puuhalli, niin sen lähtökohtaisesti B2 sen luokka on R30. Mutta sitten me voidaan puuhalli tehdä myös tässä tapauksessa B1-luokassa, mutta sen paloluokka on vain R60. Mutta kuten tätä äsken laskettiin, niin ei se mikään Amerikan temppu ole puulle. Että isommat asiat tulee sitten enemmän sieltä liitoksesta ja liitosten suojaamisesta, että liitokset on toimii sitten myös sen 60 minuutin mukaisesti. Nyt kun tämä lukee, niin kannattaa lukea myös sillä tavalla, että tuolta mä laitan nuolen tuohon, eli 1-2-kerroksiset rakennukset yleensä, niin ne on annettu tässä ylimpänä. Ja jos täällä lukee myös hoitolaitokset, majoitustilat, niin tästä riviltä luetaan, että mitä tarkoitetaan, jos tehdään semmoinen kyseinen hoitolaitos. Tästä sanotaan heti, että B1-luokan hoitolaitosta ei voi tehdä puurakenteisena. Eli B1-luokan hoitolaitos on, niin kuin, se on poissuljettu puurakenteisena. Et silloin pitää mennä tänne B2-luokkaan. No nyt jos tätä katsoo, niin tulee ekana mieleen, että no mitäs järkeä tässä on, että jos me mennään B1, puetaan B2, niin paloluokka putoaa ja me saadaan puuta käyttää. No se tulee tuossa myöhemmin, että sitten meidän osastovaatimukset taas sitten tiukkenee täällä B2, eli me ei saada niin isoja palo-osastoja tehdä. Eli se pitää se rajaus olla paljon tiukempaa. Eli tämä kaikki ajaa niin kuin se kokonaisturvallisuutta, että jos meillä on vaikka sprinklauslaitteistot, jos meillä on korkeat paloluokitukset, jos meillä on palavat runkomateriaalit, niin osastokoot saa olla suurempia. Ja sitten yli 2-kerroksiset rakennukset, joissa korkeus enintään 28 metriä, niin nyt kun puhutaan yli 2-kerroksinen rakennus yleensä, niin tässä on se yleensä vaatimukset on, eli jos me mennään yli 2-kerroksisen korkeintaan 28 metriä korkeaseen rakennukseen, niin silloin meillä on B2-luokassa mahdollisuus tehdä esimerkiksi just vaikka hoitolaitos näillä ehdoilla. Ja sitten näitä riittää tässä puurakentamisen yhteydessä, muuten näitä risuaitoja ja alaviitteitä. Ja pakko ihan luntata, mutta tuo risuaita tarkoitti, että lämmön eristeiden ja täytteiden oltava vähintään A2 S1 D0 luokkaa. Eli kun tuolla on tuo risuaita, niin sinne ei saa mennä työntämään sitten mitään palavaa eristemateriaalia. Eli se eristemateriaali pitää olla A2 luokkaa. Käytännössä mineraalivillaa siis, toisin sanoen. Ja sitten nuo kolmonen ja nelonen, niin kolmonen ja nelonen, nämä on taas sitten, tulee näitä sisäverhous- ja suojaverhousvaatimuksia, että niille annetaan ne omat lisätarkkeet. No, mennään eteenpäin, ettei tämä ihan rupea puuduttamaan. Tämä on itselle hyvin mielenkiintoinen taulukko, paljon selattu, mutta se saattaa äkkisesti olla hyvin, hyvin puuduttava. Käyttötarkoituksen mukainen palo-osaston enimmäisala, eli nyt äsken puhuin, että kun puotetaan P1:stä P2, niin mitä me joudutaan tekemään, niin tässä esimerkiksi näkyy sitten näitä eroja, eli automaattisen sammutuslaitteesta. Mä otan kouluesimerkki, on hyvä, koska koulujen kanssa tulee paljon aina kysely, että mitä voi tehdä koulu. Että pitäisi koulu tehdä P1 tai P2, kun sanotaan, että kun puusta ei saa kuin tietyn kokoista ja muuta, niin otetaan vaikka 2-kerroksinen koulu esimerkiksi,
tai tämmöinen kokoontumistila. 2400 neliöä saa tehdä käyttötarkoituksen mukaista palo-osastoa enimmäisalana 2400. Ja sitten jos meillä on automaattinen sammutuslaitteisto siellä, niin me saadaan tehdä 12 000 neliöä. Eli mikäänhän ei kiellä tai estä hyödyntämästä automaattista sammutuslaitteistoa myös palamattoman rungon tapauksissa. Ja tällä on koetettu vähän sitä porkkanaa heittääkin, että laita sprinklaus, niin saat kasvattaa osastoja P1-luokassa aika paljon. P2-luokassa niin mielenkiintoinen, että jos ei ole automaattista sammutuslaitteistoa, niin neliömäärähän on sama P1 ja P2-luokan välillä. Mutta sitten jostain muista säännöksistä, esimerkiksi pintaluokkasäännöksistä tulee, että P2-luokan puukouluihin mielellään kaksikerroksisiin, niin laitetaan se sprinklaus, tai sitten taas meille etuja muissa paikoissa. Mutta tämä jälkimmäinen suluissa olevahan näyttää sen, jos vertaa tässä 4800 ja 12 000, niin erohan on selkeä P1 eduksi. Mutta ei mennä ihan niin nopeasti. Tämä ei ole 4800, ei ole mikään outo juttu. Kouluissa on usein käytäviä ja kaikki muita tämmöisiä paikkoja, mihin pystyy hyvin luontaisesti tekemään palo-oven. Eli me voidaan sillä se palo-osasto tehdä ihan yksinkertaisesti jollakin käytävälle laittavalla palo-ovella. Eli monesti kun tämmöiset kunnan poliitikot ja vastaat, kun rupeaa lähestyä sitten, että haluttaisiin tehdä puukoulu, mutta kun se menee tällä puulla menee niin vaikeaksi, kun ei voi tehdä kuin tiettyä neliötä, että ei saa tehdä isompaa, niin sitten kun sitä vähän sitä arkkitehtiluonnosta katsoo, missä on vähän tilaohjelmaa vähän pyöritetty, niin sitten kun se piirtää kaksi viivaa, että tapaa tuohon paloovi ja tuohon paloovi, niin et pääsee lähellekään noita neliöpinta-aloja. Niin siinä niin kuin hyvin äkkiä tämmöisellä, niin kuin, voi sanoa, että tunnin katsannolla, niin tavallaan se kuppi käännetäänkin ihan taas toiseen asentoon. Eli näitä niin kuin pitää myös niin kuin pystyä tulkitsemaan, että mikä on sitten se oleellisin palo-osaston koko. No sitten on vielä nämä osastoivien rakennusosien luokkavaatimukset, eli sitten on nämä osastovat luokat. Mä nyt voisin ihan nämä vaikka tästä ohittaa. Tässä ei oikeastaan mitään semmoista isompaa nyt niin kuin puuhun viittavaa. Sen verran voisin heittää tuohon, että kellarikerrokset, niin aina on kellarikerrokset tehtävä palamattomasta materiaalista, paitsi silloin kun meillä on tämä. Tämä on hyvin teoreettinen ehkä tapaus, mutta jos on yhdelle asunnolle kuuluva kellari, niin silloin luokkavaatimus on EI30. Eli jos teillä on omakotitalo tai sitten teillä on vaikka rivitalo, jos siinä on se rivitalossa se tehty, siihen omaan huoneistoon on tehty semmoinen oma vähän niin kuin pottukellari tai omakotitalo on tehnyt kellarin tai muuten, niin sille ei sitä A2-vaatimusta ole olemassa. Mutta teoriassa puustakin voi tehdä kellarin, eihän se mahdotonta ole, mutta en ole vielä törmännyt kuin karttaharjoituksen tasolla niin semmoisiin ratkaisuihin. Enkä kyllä kieltämättä itsekään, mä mielellään tekisin sen kellarin, koska se on maan alla, niin tekisin jostakin muusta kuin puusta. Case-esimerkki tuossa tästä palosuunnittelusta, mitä voi palo. Miten niin kun saat kohteita eteenpäin, jos tahtotila on kohdallaan ja tuntuu, että törmäät säädöksiin, niin kuinka saada kohteita eteenpäin, niin mä otan tuosta ihan tämmöisen esimerkin. Tämä on, ootapas nyt, tämä on 6 vuoden takaa tämä esimerkki, eli Kainuun soten rajamiehet ja hoivakoti, 4-kerroksinen kehitysvammaisten tämmöinen hoitolaitospaikka. Ja nykymääräisten mukaan tämmöisenä pystyy tekemään ihan tällä niin sanotulla keittokirja, eli asetusmitoituksella. Tämähän ei niin kuin, ole enää nykypäivänä mikään ihme juttu. Siihen aikaan, kun tätä ruvettiin suunnittelemaan, tai kaupunki halusi, että kun kaupunki oli 4 tonttia varannut puurakentamiselle Kajaanista, ja yksi oli myönnetty tuolle Kainuun sotelle, niin
sieltä paljon sitten suunnitteluryhmästä tullut, että ei voi tehdä, pakko tehdä betonista, että ei voi mitään asialle. Ja itse olin silloin tuolla Woodpoliksella, oli yhdessä hankkeessa mukana ja lähdettiin sitten jumppaamaan asiaa. Sanoin, että ottakaa hetki, niin katsotaan, miten sitä menee. Me otettiin sitten toiminnallinen palosuunnittelu tähän hommaan mukaan. Se, silloin ei tunnettu tätä P0-luokkaa, vaan se oli semmoinen, sitä mainittiin sellaisessa määräyksessä, että se on mahdollista tehdä. Tehtiin toiminnallinen palosuunnittelu tähän ja sen lopputuloksena niin siellä tuli toteamus, että voidaan tehdä massiivipuurunkoisena tämmöinen tai niin kuin puurunkoisena voidaan tehdä tämmöinen rakennus tietyin edellytyksillä ja automaattinen sammutusjärjestelmä, näkyvät pinnat peitetään kipsilevyllä ja silloin se on niin kuin täysin tehtävissä. Ja sitten voi sanoa, että sinne tuli Kajaanin ensimmäinen puukerrostalo tuli tuohon noin. Ei voi sanoa, että ihan helppo tie oli mutta niin kuin tämä määräyspuoli saada haltuun, mutta voi sanoa, että sittenkin palokonsultit teki hyvää työtä, niin ulkopuolinen tarkastaja kun sitten mitoituksen suorittaja, joka teki tämän simuloinnit ja muut, niin siitä saatiin hyvä kohde aikaan sitten. Ja tämmöiset kohteet sitten toimii taas referenssikohteena, kun aina uusia määräyksiä tehdään. Niin. Mutta lyhyesti sanottuna, niin jos tuntuu, että määräyksistä ei ihan löydy semmoista just sopivaa kyseiseen tapaukseen istuvaa asiaa, niin toiminnallisella palosuunnittelulla niin voi asian saada ratkeamaan. Toki pitää muistaa, että sekään ei voi mennä sitten, se vain osoittaa sen, että turvallisuustaso säilyy samana, vähintään samana kuin mitä asetusten kautta tehty vastaava rakennus olisi. Eli ettei tule väärää kuvaa, niin muistakaa, että se ei ole sitten mikään semmoinen, että tämä ei ole millään muotoa mahdollista, mutta annetaan palokonsultille, niin se tekee pari taikatemppua, että se tulikin paloturvallinen. Niin päin se asia ei mene, että sitten sieltä voi saada hyvinkin vaikeita suojausratkaisuja, jos haluaa hyvinkin erikoista juttua. Yksi, mikä on palo tai tuosta puurakentamisessa, kun selaatte sitten, tulette puurakentamisessa, että törmäätte näihin luokitusvaatimuksiin, kaikkiin näihin R-luokkiin, R60, R30, REI, näitä on käyty tässä, mitä tulee mistäkin, niin sitten yksi, mikä hyppää aina välillä vastaan, niin nämä verhousvaatimukset, eli puurakenteet pitää, varsinkin tässä P2-luokasta, puhutaan P2-luokan rakennuksista, niin meillä lähdetään siitä, että palo ei saa päästä tietyssä ajassa sinne runkoon, ja sitä varten meillä on olemassa semmoinen määräys, että meidän pitää verhota nämä meidän kantavat rakenteet palaamattomalla materiaalilla. Tiettyjä poikkeuksia on, eli tietyn osan esimerkiksi palo-osastosta saa jättää näkyviin suojaverhoamatta, mutta sekin on sillä tavalla, että se ei saa sitten aiheuttaa sen palon luokan huonontumista, eli sen pitää kestää kuitenkin se palo, mutta se saa olla suojaverhoamatonta. No sitten on toinen tämmöinen taulukkolauselma on pintaverhousluokka, eli sitten puhutaan sitä A2S1D0-luokka, BS1D0-luokka, pitää olla pinta, niin nämä niin kuin menee hyvin usein sekaisin, ja näiden niin kuin se olemus ei taho aina olla hyvin kirkas. Eli puurakentamisen yhteydessä puhutaan kahdesta verhouksesta, eli suojaverhouksesta ja pintaverhouksesta. Tuossa on yksi tämmöinen puukerrostalon seinärakennetyyppi, ja siellä lukee tämä suojaverhousvaatimus tuolla perässä, eli kyseiselle rakenteelle on suojaverhousvaatimus, ja kyseisellä tuotteella se sitten täytetään. Et tuossa on osoitettu, että missä on tässä rakenteessa suojaverhoukset ja missä kohdin on pintaverhous. Eli jos rupeatte tätä määräistä lukemaan tai sitten luette puuinfon sitä palokäsikirjaa, niin siellä kannattaa muistaa tämä, kun puhutaan suojaverhouksesta, niin suojaverhous suojaa sitä kantavaa puurakennetta koko sen määrätyn ajan. Eli
se antaa täyden suojan sen tietyn ajan. Et jos tuossakin esimerkissä oli K230 suojaverhousvaatimus, niin tämä tarkoittaa lyhyesti, että 30 minuuttia tuo suojaverhous antaa sellaisen suojan tuonne puurungolle, että 30 minuutissa sitä palotestiä, mitä tehdään tuommoiselle levytuotteelle, niin sen takana ei saa tapahtua, takana olevalle materiaalille ei saa tapahtua yhtään mitään palosta johtuvaa. Sinne ei edes, muistaakseni edes värimuutosta sallita siinä pinnassa, eli siinä ei saa mitään tapahtua. Eli voisi sanoa näin, että jos meillä on K230 suojaverhous tuollaisen puun pinnassa, meillä syttyy täyden intensiteetin tulipalo, ja me 25 minuutin kuluttua ollaan saatu se sammutettu ja käydään roksittua kipsilevy pois, niin se puu on täysin 100-prosenttisen ehjä, siellä ei ole mitään tapahtunut siinä pinnassa. Se on niin kova se vaatimus. Ja sitten tuo K20 tarkoittaa muuten vastaavaa, mutta aikaluokka on 10 minuuttia. Eli näitä on kaksi, näitä on niin kuin oikeastaan kolme luokkaa, on 10 minuuttia, 30 minuuttia ja 60 minuuttia. Se 60 ei löydy tuolta määräyksestä suoraan, mutta tiettyjä kipsilevyyhdistelmiäkin on 60 minuuttia asti tehty. Eli sitten jos halutaan tunnin paloluokkaa sillä tavalla, että ei haluta yhtään miettiä sitä hiiltymämitoitusta tai muuta, että mitä siellä tapahtuu sen rajapinnassa, sitten kun verhous putoaa pois, niin sitten kun laittaa K260 verhoksi, niin tunnin saa polttaa ja puulle ei tapahdu mitään. No, mikä se on se pintaverhous sitten? No, pintaverhous on se pintaosa. Eli se on se pinta, mitä me nähdään seinäpinnoissa. Esimerkiksi kun mennään jonnekin huoneeseen, me nähdään maalipinta siinä, tai me nähdään puupinta. Ja se on se pinta, mitä pitkin palo pystyy leviämään. Eli sillä on merkitystä joko tuolle palon syttymiselle, tai sillä on merkitystä palon syttymiselle ja leviämiselle. Eli nämä on niin kuin voisi sanoa, että nämä on kaksi eri asiaa. Monesti ne on samassa tuotteessa, eli jos me laittaa suojaverhottu kipsilevy ja maali siihen päälle, niin se on se kipsilevyn pintaverhousluokka, on se A2S1D0, ja se antaa samalla sen K210 tai K230 suojaverhouksen. Eli kysymys, että miksi me verhoillaan, miksi me vedetään niin paljon kipsilevyjä seiniin, niin se tulee akustiikasta. Kipsilevy antaa hyvää akustiikkaa, että se on meillä yksi semmoinen iso vaade, mutta se antaa myös meille tuon suojaverhoksia monesti määräyksestä tuleekin, että jos meillä on suojaverhottu pintaan, niin se pintaverhosluokka pitää olla sama kuin suojaverhoksen vaatimustaso, niin silloin se jää sille kipsipinnalle hyvin usein. Tuossa tuli hyvä kommentti, että suojaverhosvaatimuksella ei saa esiintyä hiiltymää suojattavassa puupinnassa. Ja joskus on kiinnikkeestäkin kiinni. Siis joo, hyvin monet palokokeet on törmännyt siihen, että tuote voi olla itsessään ihan tosi hyvä. Että se tuote on ollut ihan ok, mutta se kiinnitystapa, millä se on kiinnitetty, niin se kiinnikkeet rupeaa viemään sitä hiiltymää sinne puurunkoon. Eli se on hyvin julma se palotesti, jos suoraan sanotaan. Suojaverhokset, tämä on nyt semmoinen hyvin karkea taulukointi, tehnyt ihan teille tämmöinen hyvin karkea taulukointi B2-luokassa, niin 1-2 kerroksisille ei olisi suojaverhousvaatimusta. Muistakaa, että nyt pitää katsoa aina tarkastaa ne poikkeukset ja lisäehdot, mutta tämä on niin tämmöinen karkea taas niin hihasääntö. 1-4 kerroksiset, kaikki kantavat rakenteet suojaverhottu K20. No miksi tuossa on 1-2 ja sitten on erikseen 1-4? No se johtuu siitä, että on esimerkiksi asuinkerrostalot, tehdään B2-luokassa, niin tietyissä, tai hoivakodeissa esimerkiksi tietyissä osissa, niin siellä vaaditaan sitten suojaverhous kuitenkin. Eli riippuu rakennustyypistä ja sitä käyttötarkoituksesta hyvin paljon myös, että onko suojaverhousvaatimusta vai ei. 3-8 kerroksiset, niin K230, ja silloin voidaan jättää 20% suojaverhoamatta ilman, että me nostetaan sitä palo-osaston, sitä palonkestävyysaikaa. Eli tämä on nyt tullut, jokunen vuosi sitten tuli uutena tämä suojaverhoamaton pinta, eli saadaan niitä puupintoja jättää se 20% näkyviin. No taas, miksi 3-8 kerroksiset, kun tuossa lukee 1-4 yläpuolella?
3-4 kerroksessa puukerrostaloissa esimerkiksi, niin me pärjätään tuolla K20-verhoilulla, mutta jos me jätetään sieltä jotakin osia suoja verhoamatta, niin silloin se koko palo-osasto pitää suojaverhota siihen K230-luokkaan. Eli heti kun jätät suojaverhoamatta jotain, niin sitten mennään K230 mukaan. Mitä tämä tarkoittaa kustannusmielessä? No, itse en miele tätä hirveän isona asiana, että K230-levytuotetta esimerkiksi, no tuotenimikkeen nyt jos heitä, niin se Kyprokilla löytyy se 18 milli palokipsilevy, niin sille on tuo K230-luokitus löytyy. Eli sanotaan, että seinässä 13 tai 15 millin levy vaihtuu 18 millin levyyn. Et siinä on niinku se, siinä se nosto on sitten. Eli tästä löytyy ihan toi asetuksen toi 24 pykälä, niin siellä on sitten sanottu hyvin tarkkaan näistä asioista lisää. Ja nyt tuli vuodenvaihteessa tuli lisää myönnytyksiä sitten just esimerkiksi luhtikäytävä puolelle ja sitten just näihin 1-2 kerroksiseen, niin sinne tuli vielä lisää myönnytyksiä sitten tälle suojaverhosvaatehommalle. Suojaverhos, mitä tarkoittaa rakenteena, niin tuossa vähän jo sivuttiinkin K20, 13 mm kipsilevy, kivivillaeriste, esimerkiksi joku tietty kivivillaeriste, tai sitten K230, 18 mm kipsilevy voi olla paksumpi kivivillaeriste, mutta sitten, ettei mennä vihkoon heti, niin muistettava, että se on oltava testattuna siihen kyseiseen luokkaan, että se EI-luokka, se ei ole todellakaan sama asia kuin suojaverhosluokka. Eli tästä itse ainakin on pitänyt hyvin tiukasti kiinni ja niin pitää onneksi viranomaisetkin nykypäivänä. Eli ennen oli, että tietyllä EI-luokalla pystyi korvaamaan tietyn suojaverhosluokan, mutta nykypäivänä mennään hyvin pitkälti siihen, että kyseinen tuote tai tuoteyhdistelmä, niin sille on oltava se tehtynä se K2-luokan testi, että se täyttää varmasti sen K2-luokan vaatimuksen. On paljon tuotteita, jotka niin kuin niille voidaan sanoa, että joo, tätä täyttää EI60, että tämä on varmasti oltava hyvä. Mutta sitten sille ei sitä K2-lappua ei löydy. Niin sitten sille on joko haettava joku erillislausunto, joka voidaan rakennuspaikkakohtaisesti yrittää hyväksyttää, tai sitten pitää vaan patistaa tuotevalmistaja testaamaan se kyseinen tuotteensa. Että teet tuommoinen testi, niin sä saat markkinaa paljon enemmän jo heti sillä sitten. Ja sitten ei tarvitse selitellä millekään viranomaisille, vaan sulla on olemassa tuotelappu, että tästä vaaditaan K230, tuossa on todistus, että K230 toimii. Ja vielä painotan tuonne, että se suojaverhos on eri asia kuin pintaverhos. Että nämä on muistettava. Tuosta hieman pintaverhosvaatimusta, niin ihan tässä taas tämmöinen mielenkiintoinen taulukko, saatte itse katsoa vähän tarkemmin tätä näin ja katsoa viimeisimmät adjusteeraukset näistä, mutta tuossa nyt on luokitukset. Kun katsotte P1-luokkaa, P2-luokkaa, P3-luokkaa, niin hyvin samansuuntaisia, mutta siellä on tiettyjä eroja sitten löytyy. Niin kun asunnoissa niin kun D-luokan pinta on sallittu. Mutta sitten tuo nelosklausuli tarkoittaa taas sitä just, että jos kyseiselle rakenteelle vaaditaan suojaverhos ja sillä on se suojaverhos pinnassa, niin se pintaluokkavaatimus tuleekin sen suojaverhosluokan mukaisesti. Ja suojaverhokset pitää olla sitä A2, S1, D0 luokkaa vähintään. Sitten yhden asian tästä haluan nostaa, kun meilläkin halutaan Suomessa olla, tai me halutaan miettiä, että me ollaan joku puurakentamisen niin kuin jälkijättömaa ja meille asiat ei ole hyvin ja Keski-Euroopassa tehdään niin paljon paremmin ja niin paljon enemmän ja niin paljon helpommin. Ja mä tuossa reilu vuosi sitten silloin, niin kun nämä koronasta ei edes tietoakaan, niin oli tuolla Itävallassa oli yhdessä tilaisuudessa, oli siinä paneelikeskustelijana mukana ja siinä puhuttiin niin kuin puurakentamisesta Itävallassa ja sitten Pohjoismaissa. Et siinä oli Pohjoismaat ja Itävalta tämmöinen akselilla tämmöinen pieni tilaisuus. Niin siellä yksi paikallinen rakennus,
puolen edustajista kysyä, että mitä te teette siellä Pohjoismaissa, kun teillä niin kuin hommat sujuu, niin kuin puurakentaminen on niin paljon helpompaa, että heillä törmää aina näihin määräyksiin ja nämä palomääräykset on ihan mahdottomia, niin piti vaan kiittää kauniisti ja sanoa, että kiitoksia, niin meilläkin sanotaan, että täällä Itävallassa kaikki on niin hiivatin hyvin ja kaikki sujuu hyvin ja helposti, että me käydään teillä aina katsoa, miten helppoa teillä on, että meillä on ilmeisesti samat ongelmat molemmilla. Uloskäytävät ja palosulut, että jos puhutaan poistumisteistä, niin kuin kerrostalossakin esimerkiksi käytävät, että mistä poistuu, ihmiset pääsee paloaikana poistumaan pihalle, niin nehän on kategorisesti meillä laitettu tänne A2-luokan pintoihin. Eli siellä ei sallita näitä palavia pintoja sitten niin kuin seinissä ja katoissa. Lattiassa sallitaan D-floor, eli periaatteessa puulattia sallitaan esimerkiksi kerrostalon lattiassa. Toki sitten suojaverhosluokka voi antaa sen, että siellä pitää suojaverhos olla alla, mutta pintaluokkana sallitaan D-luokka, eli puupinta. Mutta sitten tämä, mitä mä viittaan tähän Keski-Eurooppaan, niin meillä on siinä mielessä joviaalimpaa tämä toiminta, että meillä tämä rajoittuu, tämä uloskäytävät, niin pääsääntöisesti tähän pintaluokkavaatimukset. Meillä saa puusta tehdä kuitenkin, poistumistien rungot saa olla puusta, mutta pääsääntöisesti tuolla Keski-Euroopan tulkintatapa on se, että poistumistiet on oltava palaamatonta materiaalia, eli käytännössä betonia. Eli jos katsotte keski-eurooppalaista puukerrostalon rakentamistapaa ja ihmettelet, että siellä on ne betoniset porrastornit, niin niitä ei tehdä minkään pelkästään jäykistyksen takia, vaan ihan sen takia, että kun ne pitää olla betonista, ja sen takia se on sitten helppo ottaa se betoni siihen esimerkiksi jäykistykseen, tehdä tornimainen jäykistys sitten betonin avulla. Näin, eli näitä kannattaa selata. Tuosta otan vielä sen verran kokoontumistiloissa niin ja majoitustiloissa, niin täällä tulee sprinklerin käytölle sitten hyötyä. Eli täällä esimerkiksi kun puhutaan pintaluokista, että miksi noita kouluja tupataan, miksi nyt kouluja halutaan vaikka laittaa automaattisen sammutusjärjestelmän piiriin, mikä mun mielestä on todella hyvä niin turvallisuuden kannalta, niin tuossa on se yksi peruste ja päiväkodeissa samoin. Eli me voidaan pintaluokassa saavuttaa, me ei puupinnalla ei päästä tuohon C-luokkaan, paljalla puhtalla puupinnalla, vaan se pitää suojakäsitellä, jos me annetaan C-luokkaan päästä. Sitten jos me ottaa automaattinen sammutusjärjestelmä käyttöön tämmöisessä kokoontumistilassa, eli päiväkoti, koulu, niin me voidaan käyttää D-luokan pintoja, tietyissä rajoissa toki, mutta me voidaan käyttää heti niin kuin sitä puupintaa, tämmöistä niin kuin palossa käsittelemätöntä puupintaa. Eli se, että se automaattinen sammutusjärjestelmä tuommoisessa rakennustapauksessa, se maksaa jotain, mutta se saattaa antaakin sitten takaisin jossakin taas sitten jotakin. Eli ei se toi pintakäsittely, ei se nyt ihan halpaakaan ole tietysti toi ihan ilmasta ole se palosuoja ja pintakäsittely. Jotkut sanoo, että se hieman peilaa sitä pohjasta, sekin on mahdollista. Ja sitten yksi, mitä itse ollaan tuossa palomiesten kanssa joskus juteltu, että kumpi se on oikeasti palovaarallisempaa niin kuin, tai niin kuin ihmisen pelastumisen kannalta vaarallisempaa, se, että siinä on palosuojattu puupinta, joka tietysti käryää vähän hitaammin, mutta just se, että mitä kemikaaleja siitä sitten loppujen lopuksi irtoaa siinä palotilanteessa verrattuna sitten puhtaaseen puun tämmöiseen nokipaloon. Okei, no häkäähän sitäkin voi irrota, mutta taas jos se palaa niin kuin hapekkaasti, niin se häkämääräkään ei ole ihan mahdoton. Mutta se, että vähän ollaan käyty sitä keskustelua, että pitäisi ihan oikeasti joskus, että mitä myrkkyjä sitten irtoaa noista palosuoja-aineista. En ole itse tutkinut ja perehtynyt tuohon asiaan, puhun vaan tämmöistä, mitä me ollaan joskus tuossa vähän niin kuin nykyään ei kahvipöytäkeskustelua, vaan tämmöisiä Teams-pöytäkeskustelua käydään, niin vähän tämmöisiä joskus pohdittu. Sitten raskasta settiä vielä, mutta mennään vähän toisenlaiseen näkökulmaan. Eli nyt ollaan katsottu runkomateriaaleja, että kuinka rungot toimii, puu palaa, kuinka puuta voidaan suojata, kuinka palon leviämistä voidaan meidän määräyksien mukaan
miten se estetään, että palo ei pääse leviämään, kuinka syvälle, miten lasketaan vaikka puurakenteen hiiltyminen tämmöisessä suojaamattomassa tapauksessa. Sitten jos puuta lähdetään levyillä suojaamaan, niin siinäkin löytyy sitten laskuoppi, että kun levy suojaa tietyn verran, niin mitä sitten sen jälkeen tapahtuu, että sitten lähtee hiiltymään taas käyntiin, että niinkin löytyy ihan tämmöistä normaalia matematiikkaa, ei hyvin vaikeaa. Mutta sitten puulla yksi sellainen keskeinen palopuolen juttu on myös tämä liitokset, eli liitosten palosuojaaminen. Tämä on ehkä hyvä semmoinen seuraava, mikä toi Lepikonmäen Lauri tulee teille pitämään tästä liitoksista, niin tämä on hyvä ehkä semmoinen alkupomppaus siihen. Lauri tunnen hyvin ja Lauri on kova ammattilainen näissä hommissa kyllä. Suosittelen osallistumaan sinne webinaariin. Todettiin aikaisemmin tuossa, että puu on itsessään hyvä suoja. Me voidaan suojata ihan käyttämällä puuta itsessään, eli tulpata ruuvireikiä, pulttireikiä, niin ihan puutulppauksella, niin silloin me hyödyntää hiiltymään, niin me voidaan silloin tätä puun suojausominaisuutta hyödyntää. Tuossa lukee, että hissikuiluja tehty CLT-asuintaloissa. Niissä on oikeastaan CLT-hissikuiluissa, niin mä muistelen, että niissä sprinklaussuuttimia ei taida muistaakseni olla. Nyt voi olla, että muistan väärin, mutta se on oma palo-osastonsa se hissikuilu. Ja hissikuilun seinäthän meillä on levytetty yleensä niin kuin hissikuilun seinän sisäpinnat on levytetty, ja monesti ne on levytetty vielä ulkopinnatkin johtuen siitä, että ne on sitten poistumisteitä. Ne poistumisteillähän meillä on se A2-luokan lähtökohtainen vaade, että joissakin paikoissa on saatu puupintaa jättää pieniltä osin näkyviin tuonne poistumisteillekin, mutta ne on kyllä semmoisia aina joka kerta erikseen neuvoteltavia asioita. Hissiä perustuu sille, kun toi palo lähtee liikkeelle, niin silloin hissihän pitäisi ajaa itsensä alas ja sammuttaa itsensä, mutta muistelen kyllä, mitä mä oon katsonut hissikuilu. Mä en ole sprinklausasiantuntija, mutta muistelen, kun oon hissikuilua katsonut, että siellä ei sprinklerisuutinta olisi. Jos jollakin on parempi tieto, niin saa kommentoida. Mielellään opin itsekin aina uutta tässä. Mutta liitosten palosuojaamisesta, niin monesti näkee noissa halleissa varsinkin, niin ehkä vanhemmissa halleissa niin näkee, että on otettu puun jäykistysosia esimerkiksi teräslatoilla, teräsosilla vastaan, niin se on taas palon kannalta, niin se palon kestävyyden kannalta, niin se on vähintäänkin arveluttu, että jos ajatellaan, että ne teräsosat toimisi sitten palotilanteessa, niin se yhtälö ei oikein sovellu yksin. Ja sitten liitoksissa niin se kaikki tuommoiset raot ne on vaan huomioitavia, eli pieni rako tuonne alle 2 mm rako, niin sinne nyt harvemmin se pääsee ihan niin laajasti palo leviämään. Sitä on eri tutkimuksissa todettu niitä rakokokoja, mutta hyvinkin pieni rako, eli tuommoinen yli 2 mm, niin se tarkoittaa jo, että sillä pitäisi olla joku palosuojanauha tai joku palomassa tai joku muu vastaava, että se palo ei pääse sinne teräkseen kiinni, että se ei pääse teräkseen aiheuttamaan lämmön nousua. Ja yleensä se liitos on se kohta, että siitä ei rakenne saisi murtua, että se tuolla teräspuolella jo opittiin, että silloin kun kappale lähtee liitoksesta, niin silloin tulee hauraasti. Sitten jos se liitokset kestää, niin tulee tämmöinen normaali sitkeä taivutusmurto vaikka esimerkiksi, niin se on sitten sitkeä ja niin sanotusti venyy paukkuun ja kuuluu kaikkialle ja keritään pelastautumaan hyvin alta. Lahtelan Terolta tuossa ottanut hyvän kuvan. Tero tekee hyviä kuvia, niin tämmöinen ihan perustapa, että jos meillä on tämmöinen tappivaaran liitos tai pulttiliitos puussa ja me halutaan se palo suojata jollakin tavalla, niin hyvin yksinkertainen tapa on juuri noin, että me laitetaan sinne hiiltymän verran puuta päälle.
Ja tästä on monta kertaa urakoitsijoiden kanssa aina keskustellaan sitten, että sitä ei tule, te arkkitehdit varsinkin pelkää, että niistä ei tule nättejä niistä tulppauksista, niin koitetaan sitten miettiä, että mitä niitä tehdään, mutta mun pitää kyllähän rehellisesti sanoa, että vaikka suomalaista työn jälkeä haukutaankin monesti, niin tuo on melkein semmoinen työ, että kun poraa reiän ja ottaa sopivaa pyöräkeppiä ja siihen lyö niin kuin se pyöräkeppi tapin ja hioo sen pinnan ja käyttää vähän maalaria lakkaa viskaamassa pintaan, niin voin kyllä sanoa, että ei ole tullut vastaan ihan semmoisia, mitkä olisivat olleet todella sen näköisiä, että ne pitää uudelleen tehdä. Ja toisaalta, jos ne pitää uudelleen tehdä, niin porataan se tulppa pois sieltä ja laitetaan uusi, että kyllä niistä siistit saa, että turhaan niitä ulkonäköisyistä varjellaan. Insinöörin näkökulmasta jopa ihan kivan näköinen, kun siinä on sellainen puutulppa, niin se niin tulee tunne, että tuossa on joku, tuolla on joku liitoseli, joka pitää tämän homman kasassa. Mutta yksinkertaisimmillaan palosuojaus teräsosia vastaan, niin on näinkin yksinkertaista. Sitten on näitä valmisliitososia, eli tämmöisiä liitososia, mitä markkinoilla myydään. Eli vasemmalla tuossa Serpa Connectorsin tuommoinen alumiinista tehty lohenpyrstöliitin. Ja sitten on oikealla tuossa Rotoplasin tämmöinen alumidi. Tätä tällä alumaksi tuo liimapuupalkin tämmöinen piilokiinnike, tämmöinen tappivaarnakiinnike. Vasemmanpuoleisen pystyy palosuojaamaan. Tässä se ei tule olemaan palosuojattuna, ellei tätä alapuolta panna jollain laudalla tai muulla tukkoon, koska nyt kun tuo palkki puetaan paikalleen, tuo palkissa oleva kiinnike tuossa palkissa, joka on jo nostettu paikalleen, niin jos tuota alapintaa ei suojata, niin tuo alumiinihan jää tuosta näkyviin ja sitä kautta se lämmönnousu pääsee tuossa kappaleessa hyvin nopeasti etenemään. Mutta tuokin on mahdollista tehdä palosuojattuna tuollaisella piiloliitoksella, että nostetaan hieman tätä kiinnikepistettä aivan aavistus ylöspäin ja sitten laitetaan pieni puupaikka vaikka tuohon pohjaan sitten, niin silloin sitten tulee tuollainen siisti täysin piilossa oleva liitos. Ja toki siellä on sitten näillä kiinnikevalmistajilla omat ohjeet vielä, että miten sitä tehdään sitten se täysin tämmöinen palotiivis. Että muistaakseni Serpallakin on sitä omaa semmoista palonauhaa, mitä laitetaan tuonne väliin. Et sitten palo kun lähtee, niin se ei ole minkään puukappaleen varassa, vaan se, siellä on se turpava nauha, joka suojaa tuon liitoksen hiiltymältä. Ja tuo oikeanpuoleinen kuva, niin siinä näkyykin, miten hyvin tuo kappale menee tuonne piiloon. Ja tappivarret, mitä lyödään tuohon tuosta reiistä läpi, niin jos ne vaan lyödään, kuten tässä aikaisemmassa kuvassa, eli sopivan pituinen tappivaarna ja perään puutulppa sinne, niin silloin meillä on palosuojaus on valmis. Joskus kysytään, että miten pitkän palosuoja-ajan näillä saa aikaan, niin mä oon sanonut niinpä, että se pitää olla erittäin hyvä tapaus, että se olisi vähintään se, että se liitos ei antaisi ole se ensimmäinen, joka sieltä murtuu, mutta jos sillä R60 vaikka halutaan ja se tehdään R60-ohjeiden mukaan, niin silloin ollaan kyllä erittäin hyvällä puolella, että ne todelliset kestoajat on sitten vielä jopa totta kai pitempiä. Joo, että pitääkö liikuntarajoitteista kantaa ulos rakennuksesta, niin hissin käyttöhän kategorisesti on palotilanteessa, niin hissiä ei tule käyttää palotilanteessa. Tämä on niin kuin se kategoria. Nyt oikeastaan voisin sanoa, että mä en ole pelastustoimen niin, tota en ole kyllä koskaan sitä en ole kysyä, että miten se käytännössä muuten toimii tuossa sitten, että portaita pitkihän sitten lopulta haetaan sitten ihmiset pois, mutta asuntopaloissahan, jos porrashuone on tulessa, niin lähtökohtaisesti ihmiset pysyy asunnoissa ja ne pelastetaan sitten taas niin kuin toisen niin kuin varatien kautta, eli käytännössä niin kuin parvekkeen tai sitten, no käytännössä niin kuin parvekkeen, joko ranskalaisen parvekkeen tai sitten tavallisen parvekkeen kautta. Mutta kyllä se lähtökohta mun käsityksen mukaan on, että kantohommia siitä sitten lopulta tulee, mutta
siinä oikeastaan lähdetään tunti, esimerkiksi asuntopaloissa tunti, niin se tarkoittaa, että sä oot tunnin myös siinä omassa kopissa, sä oot suojassa ulkopuoliselta palolta. Eli sitten kun palo saadaan hallintaan, niin sen jälkeen käydään ihmiset hakemassa pois sieltä. Mun nyt pitää sanoa, että mä en ole todellakaan, mä en ole palo-opistolla käynyt kuin yhden paikkatutkintakurssin kävi aikanaan, mutta sekään ei liittynyt tulipaloon suoraan, niin mä en ole tuossa ehkä paras ammattilainen. Esitän vain valistuneita arvauksia. No sitten kun me ollaan tuossa puurakentamisessa, niin liitokset ollaan suojattu. Eli me estetään se, että tai pidetään huoli, että se runko pysyy kasassa. Että runko kestää kasassa liitoksia myöten. Niin sitten meidän täytyy estää myös, että palohan ei saa päästä leviämään valtoimenaan. Se on meillä yksi semmoinen lähtökohta, että palon kehittyminen pitää olla rajoitettua ja palon leviäminenkin pitää pystyä rajoittamaan. Eli no, jos muistatte, ja varmaan muistattekin, niin tämän Lontoon korkean kerrostalon julkisivupalo, niin siinähän taas palohan levisi hyvinkin valtoimena, mutta se taas ei johtunut niinkään siitä, että määräykset olisi ollut huonoja tai muuta, vaan tuotepuoli ei ollut kunnossa, mutta sieltä on tullut monta uutta oppia taas sitten myös tähän julkisivupaloihin. Mutta julkisivua pitkin pystyy palo myös leviämään huoneistoista toiseen, eli sen takia meillä on tietyt rajoitukset tulee näissä ulkoseinissä myös. Eli ulkoseinää uhkaa muutamat jutut, eli ulkopuolinen palonlähde, eli joku roskakorin sytyttäminen, auto syttyy talon vieressä palaamaan, tai sitten ihan tämä puhdas, ehkä sanotaan harvinaisempi, mutta mahdollinen, eli tämä vandalismi. Eli aina löytyy ihmisiä, jotka tykkää leikkiä tulitikkuleikkejä. Sitten on se huoneistopalo julkisivua pitkin, että huoneistopalo ei saa lähteä julkisivua pitkin leviämään. Ikkunahan pamahtaa tuollaisessa huoneistopalossa kuitenkin, ikkuna pamahtaa pihalle aika nopeastikin ja sen jälkeen palo voi lähteä leviämään julkisivua pitkin, jos sille ei ole tehty mitään. Sitten meillä on puu julkisivussa, meillä on tuuletusrako ja tuuletusrako on niin kuin sananmukaisesti sen ideahan on, että se tuulettaa sitä rakoa, mutta ettei me saa sellaista hormivaikutusta sinne aikaiseksi, niin se pitää tuuletusraolle olla tietyt jutut tehty. Ja sitten tietysti julkisivusta ei saa ullakkoon lähteä se palo, eli julkisivu jos palaa, niin se ei saa viedä kattoa mukana. Eli leviäminen pitää estää tuonne ullakkorakenteisiin. Eli tuossa oikeastaan lyhyesti paloskenaarioita. Tuosta nyt se vandalismi vielä puuttuu, mutta jos tuo roskakatos lasketaan vandalismiksi, niin toki sen takia meillä on tietyt välimatkat pitää olla rakennusten välillä, että jos jossakin lähtee palokäyntiin, niin se ei leviä rakennuksesta toiseen. En ehkä tunne historiaa välttämättä ihan sataprosenttisesti hyvin, mutta muistelen, että just Turun suurpalon yksi tekijähän on ja näiden vanhojen puutalokaupunkien isot levinneet palot, niin nehän juuri nimenomaan johtui siitä, että tietysti sammutuskalustahan oli mitä oli siihen aikoihin, mutta talot oli huomattavan lähellä toisiaan verrattuna nykysäädöksiin, niin palo pääsi leviämään rakennuksesta toiseen. Toki palonhallintatekniikkakin oli huomattavan paljon köykäisempää, mutta ne tietyllä tavalla myös niiden opit peilaa meidän tämän päivän palomääräyksiä. Tuossa yksi vanhempi kuva Karjalaisen Markulta, niin julkisivupaloista, eli kun julkisivu lähtee palamaan, niin jos paloa ei rajoiteta tai mitä on niin kuin näitä mahdollisuuksia, niin tuossa on se, että palo lähtee hiipimään. Yleensä se hiipii alhaalta ylöspäin hyvinkin helposti. Ja sitten tuossa oikealla puolella on semmoinen yksi esimerkki just näistä ritilöistä. Nyt kun puurakentaminenkin yleistyy, niin arkkitehdit tykkää paljon näistä tämmöistä ritiläpinnoista. Ja onhan ne toki kauniita ja nättejä, ei voi itsekään kieltää. Ne on kivoja varjostumaan tämmöisiä paikkoja, mutta sitten niiden iso haaste on tämä palon levittäminen. Eli siellä on palavaa puupintaa per neliömetri on huomattavan paljon. Eli jos meillä on tuommoinen ehjä, vasemman kuvan puolelle, niin ehjä tuommoinen paneeliseinä, niin sehän on, siinä voisi sanoa, että siinä on palavaa
palavaa puuta niin per seinä neljä, niin se on aika lailla neliön verran. Mutta sitten kun otetaan tuommoinen oikeanpuoleinen ritilä käyttö, niin sitä voisi niin kuin maallikko ajatella, että eihän tuossa ole niin kuin puuta sitä vähäkään, eli siinä on niin kuin vähemmän puuta, että se ei ole yhtenäistä pintaa, mutta sitä palavaa puutahan tuossa on taas huomattavan paljon enemmän, eli siinä on ne puun lapeosuudet ja syrjäosuudet on sitten palolle alttina hyvin nopeasti, eli se palolle alttina oleva puupinta per seinä neliö, suora projektio neliö, niin se onkin paljon enemmän kuin yksi neliö. Ja jos teissä yhtä erähenkisyyttä on, kenessä on, niin tiedätte, kun sytyttää nuotiota, niin jos siellä latoo ihan umpitiukkaan puut ja pistää tulta perään, niin ei siitä hyvin äkkiä saa kuin savua nousemaan, mutta kannattaa olla pientä puuta ja pistää harvakselta, niin se syttyy erittäin hyvin. Niin tässä on, ei sitä fysiikka muutu siitä mihinkään. Tuosta vielä pitää ottaa kiinni muuten tästä julkisivupalosta, niin näitä kun on tutkittu, näitä julkisivun, just tämmöisiä polttokokeita, mitä on tehty julkisivupaloja, niin tuossa kun mennään sitten, kuinka se horvivaikutus katkaistaan tuolla kerrosten välissä, niin siellä on esimerkiksi huomattu se, että joskus käytettiin semmoisia rakenteita, että tehtiin tänne kerrosten väliin laitettiin tämmöinen leveämpi lauta niin kuin, tai lankku poikittain, että se tuli ulos tuosta julkisivusta ja sillä katkottiin ja ajateltiin, että katkotaan kerroksittain se tuuletusrako ihan kunnolla, eli siitä niin kuin, ei palo mene sitä hormia pitkin ulos, mutta niissä kävi itse asiassa ihan toisinpäin, eli kun palo syttyi alhaalla, niin siitä rupesi kuumaa savukaasua nousemaan ylöspäin ja se törmäsi suoraan siihen levikkeen alaosaan. Eli siinä levikkeen alaosassa syttyikin palo, siinä näkyvä palo siinä julkisivupinnassa. Eli ensin sytty pohjalla, seuraavassa missä tulikin sytty, niin se oli siinä levikkeen alapuolella sytty julkisivu palaamaan ja se ei mennyt pitkään, kun se kierti siitä seuraavan kerroksen alaosaan ja siitä jatkoi. Eli se julkisivupalo nopeutui tämmöisten osien kautta. Ja se tuntuu, kun sitä nopeasti selittää jollekin tai yrittää niin kuin selittää, niin se tuntuu epäloogiselta, mutta sitten kun ajattelee sitä, että siinä missä meillä on näkyvää paloa, siitä nousee sitä kuumaa savukaasua suoraan ylöspäin. Ja sitten jos se kohtaa tuommoisen vaakapinnan, niin sehän rupeaa kerääntymään se kuuma savukaasu siihen alapuolelle ja lämmittää ja kuumentaa sitä pintaa, mihin tämä jää tämä savukaasu. Ja jos siinä on syttyvää materiaalia, niin ei aikaakaan, niin sehän sytyttää se. Koska siellä on, niin kuin muistatte, lämpöä, siellä on happea ja siellä on polttoainetta. Eli ennen kuin se savukaasu pääsi, siinä oli vain happea ja polttoainetta, mutta sitten kun pääsi savukaasu tulemaan, niin sitä kautta saatiin sitä lämpötilaa sinne. Eli se ei läheskään aina vaadi sitä, että liekit lyö läpi jostakin tai että liekit tulee jostakin, vaan se kauan ennen kuin liekit tulee, niin siellä onkin se kuuma savukaasu, joka levittää tätä paloa. Pitkä taulukko, mä ohitan tämän silleen kevyesti, eli mä selitän nämä ylärivin asiat tästä, että mitä tarkoitetaan. Eli nyt kun me halutaan estää palon leviämistä julkisivussa, niin meillä puhutaan tämmöisistä pinnoista kuin ulkoseinän ulkopinta, tuuletusvälin ulkopinta, tuuletusvälin sisäpinta. Meillä on kaikille annettu omia ehtojaan sitten tämmöisessä julkisivuratkaisuissa. Eli jos me lähdetään, että me tehtäisiin yli 56-kerroksinen rakennus, ulkoisen ja ulkopinta pitää olla A2-luokkaa. Tuuletusvälin ulkopinta A2, tuuletusvälin sisäpinta A2. Eli voisi sanoa, että tuuletusraossa julkisivut pitää olla palamattomat materiaalit. Ja tätä kun selaa eteenpäin, niin täältä löytyy sitten se, mitä vaaditaan miltäkin rakenteelta. Mutta otetaan tämmöinen poikkileikkaus julkisivusta, eli kuinka kuristetaan kerroksittain tätä meidän tulipaloa, estetään se hormivaikutus, niin se tehdään esimerkiksi tämmöisellä palokatkoprofiililla, mutta seuraavassa
slaidissa vähän parempi kuva tuosta profiilista vielä. Mutta tuo äskeinen litania, mikä oli, niin lyhyesti, niin tämä on ulkoseinän ulkopinta, eli tämä paneelin ulkopinta. Tuuletusraon ulkopinta, se on tämä, tässä tapauksessa tämä paneelin sisäpinta, eli tuuletusrako, kun on tässä, niin tämä on se tuuletusraon ulompi pinta, jos ulkopuoli on täällä näin. Ja sitten se tuuletusraon sisäpinta, niin se on tämä, tässä tapauksessa tämä tuulensuojalevy, tuulensuojalevyn pinta. Ja nyt miten paloa hallitaan tämmöisessä rakenteessa, tämmöisessä, me ei haluta sitä tuulettumista, jota julkisivun tuulettumista, me ei haluta estää sitä, koska jos me estetään se tuulettuminen täysin, niin meidän rakennusfysiikka ei toimi huonostikaan. Niin me ei voida estää sitä tuulettumista, mutta me ei voida sallia sitäkään, että liekit lyö, niin kuin, että me tehdään hormi tuonne väliin. No, meillä on ratkaisuksi tämmöinen profiili tehty, mitä käytetään hyvin usein. Eli tämmöinen reitetty palokatkoprofiili. Tässä on nyt esimerkiksi Aulis Lundellin sivulta otettu kuva. Näitä löytyy Kyprokilta ja tämähän ei ole sinänsä mikään standardoitu tuote. Tämmöisen voi vaikka tarvittaessa jopa itse tehdä, mutta sitten täytyy vaan pitää huoli siitä, että se kestää sen palon ja että se täyttää sen nämä reikäpinta-alan vaatimukset. Ja että näistäkin on tietynlaisia kokeiluja on olemassa, joissa todetaan, että kaikki reikäsysteemit ei oikein ole toimivia ollut. Mutta idea näkyy täällä hyvin selkeästi, eli laitetaan tänne tuuletusrakoon kiintyskoolasten väliin tuommoinen reitetty palokatkoprofiili. Semmoinen vielä sanottava tuosta puujulkisivusta taas sitten sanottava, että toihan on todettu myös sillä tavalla, että kun me kuristetaan tuota ilmavirtausta tuommoisella rakenteella, niin se on myös lisännyt hieman tuota puujulkisivun elinikää, eli se julkisivu on paremmassa olosuhteessa tuolla takana, että se täystuulettuminen ei ole ihan niin hyvästä ollut tuolle julkisivulle, mutta tästä varmaan löytyy tuota tutkimusaineistosta paremmin tätä perustelua. Joo, tuossa on toi Tenmatin Vent Firestop, niin se toimii samalla tavalla kuin esimerkiksi tässä on tämä mainittu, että voidaan käyttää Securon tämä FP-onteloventtiiliä. Eli nehän perustuu kaikki siihen, että sitten palotilanteessa, jos tuonne onteloventtiili, jos korvataan tuo palokatkoprofiili onteloventtiilillä, niin se siinä vaiheessa, kun ne lämpenee ne tuotteet tarpeeksi, niin ne paisuu, eli ne tukkii sen raon paisumalla. Ja yksi suositushan on just se, että tiettyihin kohtiin voidaan sitten, että jos on tarve, niin voidaan sitten pistää ihan katkoa kokonaan se rakopalotilanteessa tämmöisellä paisuvalla tuotteella. Tuossa oikeastaan hyvänä asinsiltana tuossa kommenttikentässä, kun on tuosta Tenmati Firestopista, niin tässä ehkä tuolle Securo Firebritterille niin olen oleellisempi käyttökohde. Eli nyt pitää muistaa, että me ei saada ullakkoakaan sytyttää tuleen sillä hormipalolla, mikä tulee täältä julkisivusta. Eli, tai jos meillä on julkisivu tulessa, niin julkisivupalo ei saa päästä tästä kohdasta läpi. Mutta meidän pitää saada ullakko tuulettumaan. Eli tässä on taas se ikuisuuskysymys, että pitää saada tuulettumaan, mutta sitten kun palaa, niin ei saa tuulettaa. Mitäs me sitten tehdään? Niin tuossa yksi ratkaisumalli on, en väitä, että tämä on ainoa ja oikein, mutta tällaista on käytetty. Eli täältä pääsee tuuletusvälistä. Ja siinä on tuote sitten tuossa kahden puun välissä, että sitten jos tänne palo syttyy ja tämä pääsee, saa niin sanotusti lämpöä tarpeeksi, niin tämä tuote turpoaa niin, että tämä rako menee tukkoon. Eli sen jälkeen meillä sitten palo jää kiertämään tänne näin ja polttaa räystään ehkä, mutta ei pääse tänne ullakolle
ullakolle kiertämään. Eli tämä on tämmöistä normaalia ihan niin kuin palon katkomista, palokatkoajatusta. Sitten vaan täytyy suunnittelijan pitää aina huoli se, että tuuletuspinta-alat on riittäviä, että pääsee riittävästi ilmaa. Ja sitten myös se, että tämä on tietysti helppo tapaus, mikä on tämmöisellä räystäällä näin, mutta sitten päätyräystässä, että se homma toimii myös. Ja sitten pitää sanoa, että eihän näistä on aina itse sanoa aina palautetta, että kun nämä tuotteet, niin nämä nyt ei ole tietysti ihan sitä halvinta lakumattoa, mitä löytyy, niin aina on tullut vähän keskustelua, että paljonko näitä pitää sitten katolla olla, että pitääkö ruveta laittamaan jotakin kaistoja tukkoon ja sitten tehdä vähän niin kuin keskitetympää paikkaa, missä on sitten näitä tuuletusrakoja. Mutta ne on tapauskohtaisesti sitten suunnittelijan ratkaistava. Varsinaisista palokatkoista sitten, että puurakentamisen palokatkoista, niin että jos nyt puhuttiin tästä palon leviämisestä, julkisivupintoja, kattopintoja, ullakolle, tämmöisistä, niin näihin löytyy tietysti tuotteet. Ja nyt löytyy myös, on tietysti kevytrakenteisiin löytynyt pitkän aikaa levyrakenteisille, niin näitä palokatkotuotteita. Ja nyt myös tuolle massiivipuupuolellekin löytyy ihan esimerkiksi Hilti. Sitten on näitä Sevatekin tuotteita löytyy ihan massiivipuulle. Ovat testanneet jo paljon näitä. Ja yllättävän hyvin voisin sanoa, että valmistajilta, vaikka heille ehkä vielä testattua tuotetta löytyisi, mutta jos tulee tämmöisten ihan normaali talotekniikan läpivientiä ja puurakentamisen kanssa niin sanotusti sormisuu, että ei meinaa löytyy, niin rohkeasti yhteydenotto valmistajaan, että heillä on hyvin paljon saattaa olla tuotteita, millä on jo tehty jotakin testiä tai ovat tekemässä, tai he pystyvät niin kuin joku lausunnon esimerkiksi tekemään ja johonkin laskelmaan perustuu, että ne asiat vaan toimii niin kuin niissä, niin kannattaa niissä ihan olla yhteyksissä sitten valmistajia. Mutta esimerkiksi just niin kuin ainakin nyt Hiltillä ja Sevatekilla löytyy näitä valmistuotteita jo etähyväksyttyinä massiivipuurakennepuolelle ja Vyrtillä taittaa myös löytyä. Kyllä tässä niin kuin tuotekirjo alkaa löytyä melkein siihen, missä betonillekin. Tai no, ehkä ei niin laajasti, mutta sanotaan näin, että kyllä, no, tähän mennessä mitä puukerrostaloja on tehty, niin kaikki niihin on palokatkoja tullut ja kyllä ne sille on saatu sinne tehtyä, että ne täyttää nämä vaatimustasot. Että ennen kuin näitä hyväksyntöjä oli haettukaan ja minkälaisia, niin sinne jouduttiin vähän katsomaan sitä, että miten se palo käyttäytyy. Jos massiivipuulevyys joku kitti, että kuinka turpoaa ja pääseekö palo sitten kiertämään jostain kitin vierestä sinne rakoon tai jotain muuta tämmöisiä, mutta nyt tämä tilanne on helpottunut jo huomattavan paljon. Lyhyesti tässä aika rientää, niin ihan lyhyesti yhteenvetona niin omia havaintojani tästä matkan varrelta, niin puusta, puu palaa, mutta se puupalon käyttäytyminen, se on hyvin ennakoitavissa. Että siinä pystyy hyvin helposti tekemään sitä keskustelua, että mitä sitten tapahtuu, kun tuo menee tuonne. Ja sellaista ongelmatonta runkomateriaalia ei vaan ole. Eli kyllä mä oon ihan törmännyt betonirakenteissakin semmoisiin paikkoihin, että ei ne palotilanteessa ihan ongelmattomia kuitenkaan sitten ole. En väitä, että niitä olisi voittopuolisesti, mutta kuitenkin, että aina pitää huomioida se. Sitten automaattinen sammutuslaitteisto, mistä aina keskustellaan, taisi pari viikkoa sitten saada semmoisen kyselyn, että miten voitaisiin tehdä tämmöinen puukerrostalo ilman automaattista sammutuslaitteistoa. Niin mulla aina tulee ensimmäinen kysymys mieleen, niin kuin Simon Sinek sanoi, että start with why, niin mä kyllä silloin aloitan se keskustelu, että miksi. Eli se, että onhan se toki tulee kustannusta, ja silloin mä varsinkin ymmärrän, jos meidän pitää ruveta säiliöitä tekemään sitten automaattisen sammutuslaitteiston takia, niin ymmärrän, mutta yleensä tämä keskustelu lähtee ennen kuin on edes selvitetty, että onko meillä saatavissa rengasvesijohtoa alueelle, että voitaisiin sieltä saada suoraan se vesi sitten. Pitää muistaa, että henkilöturvallisuuteen esimerkiksi USA ja Kanadan osavaltiossa, missä on automaattista sammutuslaitteiston määräyksiä tiukennettyä, niitä on tullut hyvin
hyvinkin paljon näihin ihan tavallisiin asuintaloihin ja muihin, niin siellä on palokuolemat taas sitten romahtanut aika tavalla. Eli se on se henkilöturvallisuuden tae numero yksi on toi automaattinen sammutuslaitteisto. Tai no, korjaan sen verran. Sanottaisiko, että se on se tae numero kaksi, kun tae numero yksi on se oma käyttäytyminen, että sillähän se parhaiten vältät palot, mutta sitten jos se asia ei ihan toiminutkaan, niin sitten on toi automaattinen sammutuslaitteisto, joka voi tulla apuun. Hyviä tapauksia betonirakennuspuoleltakin, että siellä on esimerkiksi Vuosaaren Sirruksessa, niin saunassa kiukaalla kuivatut golfkengät syttynyt tulee ja sprinklas pelasti sen verran, että ei muuta kuin sauna kärsi vahinkoja ja sauna uusittiin, mutta palokunta pääsi paikalle ja totesi, että homma hoidettu. Ja mä kuulun kyllä tuohon automaattisen sammutuslaitteiston puolesta puhujiin. Puurakentamisessa tuo suunnittelu ja toteutukseen, niin me ollaan kyllä mun mielestä tästä pilottivaiheesta jo niin kuin aika hyvin päästy jo irti sillä tavalla, että meillä on valmis ratkaisuja olemassa, valmiita rakennuksia, esimerkkejä löytyy ja myös tämä palosuojaukseen, niin koko ajan löytyy parempia ja parempia tuotteita ja valmiita ratkaisuja, jotka sitten helpottaa. Ja ihan niin kuin muutenkin rakentamisessa ja varsinkin puurakenteita suunnittelusta, liitossuunnittelu on kriittistä tuossa palomitoituksessa. Metalliset liittimet on se yleensä se hotspotti siellä. Ja sitten aina kun palomääräyksestä puhutaan, niin tulee tämä viranomaispuoli, ja aina haukutut viranomaiset, että kun palomääräyksestä sitä, sitä ja palomääräyksestä sitä ja tätä, niin jos katsoo maailmaa ylipäätään, niin kyllä meillä vähintäänkin linjassaan on nämä palomääräykset, että ainahan on parannettavaa. Se on niin kuin selvää, että löytyy yksittäiskohtia, mitä voisi helpottaa, mutta pitää muistaa, että tämä kaikki lähtee turvallisuustasosta. Että helpoin tapahan on halventaa rakentamista ja sallia enemmän, niin on pudottaa turvallisuustasoa. Mutta mä en usko, että siihen kukaan on valmis semmoiseen, että kukaan ei halua leikki hengellä. Ja sitten palopuolella, niin varsinkin niin voisi sanoa viranomaisyhteistyö, niin kyllä se sujuu hyvin, kun olet suorittanut ne kotiläksyt ja tiedät, mitä olet tekemässä ja viittaat asetukseen tiedät, miten näitä kannattaa tämän pitää soveltaa, niin kyllä silloin viranomaisyhteistyö kyllä on ollut ihan täysin sujuvaa. Että mä en ottanut oikeastaan palopuolelta koskaan niin kuin nenäveressä tarvinnut lähteä, että kyllä se on ollut varsin toimivaa se homma. Ja, et turha viranomaisia moitti, he tekevät työtään. Välillä tulee ehkä outoja linjauksia, mutta jotenkin aina kun niitä kuuntelee niitä juttuja, missä on tullut semmoinen jotain hyvin erikoisia linjauksia, niin sitten tavallaan se perusesitys on ollut jo semmoinen, että se on antanut mahdollisuuden tämmöiselle tulkinnalle, että ei ole niin kuin ihan ehkä osattu sitä ottaa, mutta kyllä mä sanon, että kotimaisten viranomaisten kanssa vielä tämä neuvottelu on varsin helppoa, että tuossa yksi palokonsulttikollega tapasi häntä tuossa Kanadassa yhdessä konferenssissa, niin satuin vaan tapaamaan häntä, suomalainen kaveri, niin sanoi, että kertoi vähän sitä paikallisesta suhtautumista toiminnalliseen palomitoitukseen, niin kyllä se lähtökohta on siellä se, että se ensimmäinen viranomaisen lähtökohta on se, että jaha, jätkät koittaa kusettaa jossain, että jaha, mitäs me vikaa me löydetään tästä, että se neuvotteluyhteys on hyvin ohut, mutta Suomessa tämä neuvotteluyhteys on taas sitten ihan kuitenkin hyvällä tasolla, tämä on minun näkökulma, mutta on toimiva. Tämä oli semmoinen hyvin, ehkä omasta mielestäni hyvin hevisetti tätä palopuolta ja ehkä vähän yleistä tasoa ja tarkoitus ei olekaan, että määräykset opitte ulkoa tässä ajassa tai sitten olette kyllä harvinaisen lahjakkaita, mutta jos tässä nyt jotain semmoista pointtia jää teille, niin silloin tämä on tehtävänsä täyttänyt. Eli oikeastaan lyhyesti yhteenvedettynä se on sitten, ei puu ole sen ihmeellisempi materiaali myöskään palon kannalta kuin mikään muukaan materiaali. Sillä on omat ominaisuudet ja ne pitää osata sekä niin kuin tunnistaa ja tunnustaa, mutta ne pitää osata myös hyödyntää. Eli se unohtuu monesti, että aina mietitään, että miten se puu vaikeuttaa meidän palopuolen hoitamista, mutta itse asiassa monessa tapauksessa se voi jopa helpottaa.
Tuossa oli yksi kysymys vielä, että maksatko turhaan palovakuutussa, jos olet käyttänyt tyypittämättömiä materiaaleja? Jos, mä tarkoittiko tuossa, jos et ole käyttänyt tyypittämättömiä materiaaleja, no en tiedä, onko palovakuutus koskaan ihan turha, mutta no, vakuutushan on se, että ja sitten joku sanoo, että vakuutusta ei kannata ottaa, se, että joku kaupallisessa mielessä tarjoaa vakuutuksia ja peruste siitä, että niillä kerätään enemmän rahaa kuin mitä niistä maksetaan pois, mutta sehän on, että niin paljon kuin pöksyt kestää merivettä, niin kauan ei tarvitse vakuutusta, mutta joo, meillähän taas sitten vakuutus, tuosta muuten, hei, toi oli hyvä nosto siinä mielessä, sori, vielä vähän hetken jatkan, niin olen törmännyt myös semmoisiin, että esitetään jotakin ratkaisua, että tehdään näin, että ei sitä kukaan viranomainen huomaa, tai vähän niin kuin, että halutaan tehdä niin kuin hyvinkin paljon köykäisemmin, ja että kyllähän tämä näinkin toimii, että eikös tämä näin, mutta mä sanoin, että kun ei ne viranomaiset ei ole ne, niin kuin, ketä tätä hommaa arvioi, että sitten jos niin kuin, asiat menee niin sanottu, se itsensä menee tuonne tuulettimeen, ja hommat menee vihkoon, niin sitten siellä on sitä jälkiviisastelijaa on paikalla todella paljon, ja sitten jos sieltä löytyy jotakin semmoisia ratkaisuja, jotka ei täytä vaatimustasoja, niin jos minä olisin vakuutusyhtiön edustaja ja minun firman edustamani yhtiön rahat on se, jota pitäisi laittaa tiskiin siihen, niin minä vahvasti kyseenalaista sitten, maksetaankohan me nyt tästä täyttä summaa, kun eihän tämä ole tehty niin kuin oikeasti pitäisi tehdä, ja tämä ainakin tuntuu, että vakuutuspuolella niin tämä tulee entistä enemmän koko ajan niin kuin esille. Eli katsotaan, että jos rakennus on tehty ja rakenteet on tehty niin kuin pitää, siellä on palokatkot kohdallaan ja silti on tapahtunut vahinko, niin asia ok, ei siinä ole mitään napisemista. Mutta sitten jos siellä löytyy tämmöinen rakenteellinen virhe, niin sitten vakuutusyhtiö sanoo, että eihän tämä niin kuin vastaa sitä vakuutettavaa tuotetta. He on vakuuttanut laillisen rakennuksen, mutta on tehty laittomasti. Eli tuosta on nyt mielenkiintoinen seurata. Mä en ole katsonut, joko tämä tuli tämä palosytutkinta tästä, tai tämä onnettomuustutkintakeskuksen raportti tästä Jyväskylän tästä palotapahtumasta, niin jos sillä palokatkot ei ole ollut lähelläkään niin kuin pitää, niin kuin tietyt huhut kertoo, painotan huhut, niin se onkin mielenkiintoinen sitten, että mikä siinä on se korvausmenetelmä, mutta sen on ainakin ollut haistavina, niin että vakuutusyhtiöt hyvin mielellään kyllä sitten hieman ainakin rajaa vastuutaan hyvin voimakkaasti. Nyt minä annan puheenvuoron teille, että minä lopetan tässä vaiheessa. Joo, kiitos Toni. Siellä voi, jos on vielä oikein kovia kysymyksiä mielen päällä, niin sieltä voi ruveta nostelemaan kättä ilmaan kysymyksen merkiksi. Ehkä semmoinen muutama kommentti, vaan kiitos Toni taas esityksestä ja kiitos kaikista näistä jo pidetyistä minun ja Janikan puolesta lämpimät kiitokset. Me on saatu hyvin palautetta ja välillä on menty vähän yli ja välillä on menty vähän ali ja keskimäärin me ollaan oltu niin kuin just oikein kohderyhmä ja just oikeiden asioiden kanssa kyllä tekemisissä. Ja toivottavasti tämä meidän sarja saa vielä jatkoa. Tässä meillä on hankkeita kumpaankin jäljellä kovasti, niin mietitään ja kuulostellaan herkällä korvalla tuota palautetta ja tehdään sitten semmoisesta aihekokonaisuuksista seuraavia webinaareja, jotka oikeasti kiinnostaa. Ihan tämän päivään liittyen vielä tähän paloteemaan. Tuossa eilen luin Maaseudun tulevaisuutta, jossa oli teemana metsänomistajien puun rakentaminen, niin oli ehkä näistä niin kuin tulevista. Nyt on paljon näitä kerrostaloista on puhuttu, että on puuta ja niitä haasteita ratkaistu. Siellä koulut rakennetaan, joka neljäs koulu tulee puusta ja siellä on omat ratkaisunsa varmaan paljon suunnittelun ja mitoituksen kanssa, niin varmaan seuraava on sitten niin kuin tämä, tullaan ehkä mitä julkinen puoli rakentaa, niin hoivatiloja erilaisia. Ja Kainuun uudesta sairaalasta oli tässä just melkein sivun mittainen juttu, ja siellä on pähkäilty viime metreille asti sitä puurunkoa ja betonirunkoa, mutta päädytty sitten kuitenkin tämmöiseen hybridiratkaisuun, että betonirunko ja puuta käytetään sisustuksessa niin paljon kuin mahdollista. Ja se ratkaiseva kommentti ollut sitten tämä, että 7-kerroksisessa Kainuun sairaalassa puurakenne olisi pitänyt peittää paloturvallisuussäädösten vuoksi levyillä, jolloin kaunis puupinta olisi jäänyt piiloon. Eli haluaa kyllä se, niin kuin tämä, ei välttämättä ne rakenteelliset hyvät ominaisuudet, mitä tässä on
esityksissäkin, tässäkin esityksessä käyty monta kertaa läpi, että jokaisella materiaalilla on hyvät ja huonot ominaisuutensa, niin puulla on myös tämä, niin kuin, tämmöinen kauneusaspekti, josta niin kuin, harva niin kuin, muusta materiaalista rakentava pääsee sitten niin kuin, nauttimaan. Mutta on ajankohtainen aihe ja tullaan varmaan näiden erilaisten erikokoisten hoivarakennusten kanssa niin kyllä, tätä keskustelua sitten jatkamaan. Mä voisin tuohon sen verran täydentää, että viimeksi tuossa runkopuolessa heitin kanssa tämän saman, mutta mä odotan tosiaan aika paljon siltä kun tämä restoratiivisuus saa isompaa jalansijaa, niin se nousee taas varsinkin hoivapuolella ihan eri sfääriin sitten tämä puun ymmärtäminen, vaan sen, niin kun, että sitä halutaan sen sisäpintaan, että just niin kuin Michael Green sanoi, että hän on tehnyt rakennuksia, että on julkisia rakennuksia, betonipilareita ja teräspilareita ja puupilareita, ja kukaan ei ole vielä ollut halaamassa niitä betoni- ja teräspilareita, mutta hän on nähnyt paljon, kun porukka käy koskettelee niitä puupilareita. Että, mutta ei se tuo pintamateriaalinakaan, niin mä toisaalta myös haluan olla materiaalineutraalikko sille, että just niin kuin sanoin tästä teräsrakenteesta, mitä lähdettiin puulla sitten verhoilemaan, niin ei se mun mielestä sekään niin kuin huono ratkaisu ole kuitenkaan sitten, että ehkä kuitenkin ollaan päästy siitä, että kategorisesti ei pelätä enää sitä puuta, niin kuin just niin kuin varsinkin tämän palon puolelta, niin ei pelätä, että sille annetaan niin kuin ihan oikea mahdollisuus. Se kun itse tähän 10 vuotta sitten tuli, niin tähän oli vähän semmoinen, niin kuin, voi sanoa, että tämä pidettiin vähän semmoisena huruhommana ja vähän semmoisena, että no, että mitäs me nyt halutaan tehdä, että tehdäänkö peräti 3-kerroksisia rivitaloja jossain vaiheessa, että tehdään ihan hurjia ihmisiä, niin. Niin ja hyvä muistaa tätä historiaa, vaan että silloin reippa 10 vuotta, mitä se 10 vuotta sitten, niin heitettiin vaan ajatus sitä 14-kerroksista toimitilarakennuksesta tuonne Joensuun Penttilän rantaan, ja sitä pidettiin aivan käsittämättömänä ajatuksena, puusta semmoinen. Mä en tiedä, mistä se 14 tuli, kuka se heitti, mutta se oli mielenkiintoinen, niin sitähän pidettiin kyllä semmoisena vitsinä, että hyvä, että kehtäisi nämä Pohjois-Karjalassa julkisella paikalla kulkea. Niin, ja siellä se nyt on, hieno maaperkki. Niin, näin se on visio, josta on lähtenyt. Kyllä. Joku mulla tuolla jossain tuurin kulmilla oli kattanut peltoja ja todennut, että tähän tehdään Suomen isoimpia kauppakeskuksia yksi kappale. Niin, tämmöisiä nämä on. Mutta joo, kyllä se fakta teillähän pitää mennä ja pitää muistaa se puun ominaisuus palossa. Mutta niin kuin sanottu, niin sehän on vaan suunnittelutyötä, ei se ole sen kummempaa. Suunnittelutyötä ja se, mikä ehkä näihin niin kuin kuultuihin esityksiin ehkä niin kuin vahvistaa vaan sitä ajatusta, että niin kuin sulla on hyvä käytännön kokemus ja niin kuin hyvät verkostot tuonne niin kuin Keski-Euroopan puolelle ja kuullaan myös sitä viestiä, että ei se ole meillä täällä sitten oikeasti niin kuin niin vaikeaa tai hankalaksi tehtyä, että meidän ei tarvitse katsoa välttämättä aina sitä mallia sieltä muilta mailta, vaan nyt opetellaan, niin kuin otetaan käyttöön nyt nämä omat jo niin kuin sallitut mahdollisuudet, mitä meillä täällä niin kuin omat määräykset ja asetukset sallii, niin ihan kiva kuulla aina näitä niin kuin kommentteja, että voidaan ihan, on täällä paljon tapahtunut edistystä siinä mielessä, että niitä aikaisemmin varmaan niin kuin ihan merkittäviäkin esteitä, niin on kyllä onnistuttu purkamaan myös tällä palopuolella. Että. Kysyn, että palotestausta, niin mä olisin ainakin VTT ja Sintefin noin niin kuin tunnistanut. VTT, onko se Eurofinsk, se nykyisin taitaa sekin olla Eurofinssin osa, mutta mulla ei nyt oikeastaan muita ei tule mieleen no niin kuin Suomen puolelta, niin näin, mutta toisaalta meillähän on se hyvä puoli, että Ruotsissahan tehdään paljon myös palotestausta, Rise antaa paljon näitä lausuntoja ja et meillähän voidaan tehdä niin kuin Euroopan alueella, niin varsinkin jos haetaan eurooppalaisia hyväksyntöjä, niin tehdään missä maassa tahansa. Nyt mulle kyllä tuli mieleen, että tämmöistä standardoitua palotestausta niin ei kyllä taida muualla oikein löytyä, kun se ei ole ihan pikkujuttuja ne labrat, mitä ne on. Eikö Savonialla vielä ole jonkun sortin palotestasta, ainakin joku palolabrahan se on siellä, mutta ne on purettu pois. Joko ne hävitti sen? Joo. Kaikki hyvää hävitti.
No se on sen. Joo, mutta tässä ollaan muutama minuutti yliajalla, ei viedä ihmisten aikaa loputtomiin. Meillä tuli kaikki kysymykset käsiteltyä. Hyviä kommentteja, aktiivista osallistumista vielä kerran. Kiitos Toni. Ilmoittautukaa tuleville luennoille. Siinä on tuo 18.3. on näkyvissä ja ladattavat materiaalit on siinä alapuolella saatavilla ja saatte ne sitten vielä sen palautekyselyn yhteydessä vielä uudestaan. Jos meillä tilaisuuden hostilla tai Tonilla on vielä viimeiset sanat sanottavana, niin minun puolesta voidaan ruveta päättelemään tätä webinaaria. Joo, kiitos minunkin puolesta.